Tervetuloa Aalto-yliopiston ylioppilaskunnan edustajiston kokoukseen 4/2014. Nyt on torstai 27. helmikuuta 2014. Kello on 17.27. Avaan kokouksen. Siirrytään kohtaan 2. Estyneisyyksien, esteellisyyksien, vaalikelpoisuuden menetysten, eroamisten ja läsnä olevien jäsenten ja varajäsenten toteaminen. Pääsihteeri, olepa hyvä. Kiitoksia, herra puheenjohtaja. Huoman Aksel. Virtanen Eino. Karjalaisen Perttu. Tulee myöhässä ilmeisesti sitten. Haakeen Larissa. Nummela Jani. Onko tulossa tai... Okay. Ketään tulos tilalle? Oli äkkiä. Okei. Husse Pilvi. Euro Laura. Kinanen Mikael. Keränen Miikka. Paikalla. Rekola Roope. Selvä. Toivonen Heini. Paikalla. Isojärvi Niko. Myös myöhässä. Onko siellä muita? Ei. Helanimi Aleksanteri. Läsnä. Helanimi Katariina. Heili Lauri. Hyytiäinen Riku. Salminen Ilmi. Tässä. Kuosmanen Pia. Tässä. Saulinen Nikolas. Paikalla. Luoranen Juho. Paikalla. Rane Enna. Paikalla. Rauhala Jaakko. Tässä. Iisaksonen Jari. Paikalla. Hynysen Heikki. Paikalla. Sperling Eula. Paikalla. Laak Noora. Paikalla. Bärirut Hamilkar. Paikalla. Rossi Saana. Peltola Lauri. Paikalla. Sauli Mikael. Paikalla. Honkanen Elina. Paikalla. Lunden Laura. Paikalla. Ropponen Artturi. Paikalla. Hassinen Reetta. Paikalla. Sasmut Daniel. Paikalla. Koponen Heikki. Paikalla. Jokinen Emmi. Paikalla. Tietäväinen Joonas. Paikalla. Virtanen Herkka. Paikalla. Sarjo Antti. Paikalla. Ja Penttilä Riku. Paikalla. Yes. Puheenjohtaja työjärjestyksen prosessitekkaissa myös Niemeläinen Mikko ja Lehtinemi Iiro paikalla. Yes. Ilmeisesti Niemeläisellä olisi äänioikeus Luovan kautta, mutta mulle ei taida riittää. Selvä luomatilanne oli. Joten pyydänkin tässä kohtaa sitten sitä puheenjohtajaa. Pieni hetki. Oliko polyteekka? Oliko polyteekka noille ketään paikalla? On. Hyvä. Kannattaa ilmoitella, niin saa tämmöistä äänioikeutta. Ketäs teiltä on paikalla? Yes. Kiitos. Siihen nyt vielä tullut näitä. Luovalta olisi se tällä ihmisellä paikka. Sehän oli jännä. Eikö se ollut just se Niemelä? Joo.
Niin. Elikkä niemeläinen on menossa siis Luovalle äänivaltaiseksi. Siellä taisi olla yksi paikka vapaa. Kyllä. Eli näin ollen todettaneen, että paikalla on 40 edustajiston jäsentä todettu. Minkäs kohtaan ne tuli ne? Onko vielä joku, joka kaipaisi? On muu henkilö paikalla? Ja myönnettäneen Lehtiniemelle puheoikeus. Myönnetty. Joo, eli 40 edustajiston jäsentä Lehtiniemelle puheoikeus ja näillä sitten päätetään kohdan 2 käsittely. Siirrytään kohtaan 3. Kokouksen laillisuuden sekä kokouksen päätösvaltaisuuden toteaminen. Ja sääntöjen 17 pykälän mukaan kokous on päätösvaltainen, kun paikalla on vähintään 25 jäsentä ja puheenjohtaja. Ja lisäksi työjärjestyksessä todetaan, että kutsu on tultava 7 päivää ennen kokousta ilmoitustaululle, internetsivulla ja sähköpostitse. Ja nämä kaikki ehdot täyttyvät, joten todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Todettaneen, todettu. Suljetaan kohta 3. Hyvä. Joten nyt siirrytään kohtaan 4. Kahden pöytäkirjan tarkastajan valinta ja kahden ääntenlaskijan kutsuminen. Ja ehdotan, että valitaan taas 2 pöytäkirjan tarkastajaa ja heille henkilökohtaiset varajäsenet, jotka sitten toimii ääntenlaskijoina ja taas päinvastoin varahenkilöidet. Eli tarvittaisiin 4 nimeä. Avaan aiheesta keskustelun. Ehdotuksia, kiitos. Kuosmanen. Kiitos puheenjohtaja. Tota, esitän pöytäkirjan tarkastajaksi Toivasta ja Euroa. Käy. Käytettävissä. Onko ehdotuksia ääntenlaskijoiksi? Nyt sitä suolaa. Laak. Ehdotan Sperling ja Sasonov. Ehdotettu Sperling ja Sasonov. En mielelläni, koska en ole satavarma viimeiseen kohtaan asti tällä istumassa. Selvä. Entä, onko Sperling käytettävissä? Ja löytyykö toista henkilöä Sasonov, ehdotetun Sasonovin tilalle? Toivonen. Käykö? Kuosmanen ja Sperling. Jollei muita ehdotuksia tule, niin päätetään aiheesta keskustelu. Ja valitaan pöytäkirjan tarkastajiksi Toivonen ja Euro. Varahenkilönään tässä järjestyksessä Sperling ja Kuosmanen. Ääntenlaskijoiksi Sperling ja Kuosmanen ja varahenkilöiksi tässä järjestyksessä Toivonen ja Euro.
Päätettäneen. Päätetty. Ja suljetaan kohta 4. Siirrytään kohtaan 5. Kokouksen työjärjestyksen vahvistaminen. Ja esityslista on toimitettu kokouskutsun yhteydessä. Ja esitän, että käytetään lähetettyä esityslistaa kokouksen työjärjestyksenä. Hyväksytään esityslista kokouksen työjärjestykseksi. Hyväksyttäneen hyväksytty. Ja lopetetaan kohdan 5 käsittely. Jaahan, mulla meni näyttö pimeäksi. Siirrytään kohtaan 6. Ilmoitusasiat. Avaan aiheesta keskustelun. Voisin itse ilmoittaa tänne pöytäkirjaan, että edustajisto työskenteli workshopissa 19. helmikuuta aiheesta yhdistystuet ja AY:n jakamat projektiavustukset. Muita ilmoitusasioita? Lehtiniemi. Kiitos puheenjohtaja. Ilmoittaisin sen, että Tekkarikylässä viime syksynä käytetyt romupyörät tulevat vihdoin viime myyntiin viikolla 11 kolmena erillisenä ajankohtana, ja sitten tullaan kyllä ilmoittamaan kattavasti pitkin ylioppilaskuntaa ja myös sen ulkopuolella. Käykää ostamassa halvalla hyvä pyörä. Kiitos. Kiitos, Lehtiniemi. Vielä ilmoitusasioita. Ilmoittaisin, että Artsin tai Arbian kampuksella järjestetään 11.3. keskustelutilaisuus Artsin asioita koskien. Ja se on Mediafaktorilla kello 16 alkaen. Kiitos. Saitko ylös? Ja vielä Kuosmanen. Kiitos puheenjohtaja. Suomen ylioppilaskuntien liitto järjestää 14.3. kello 9 alkaen aamulla Euromaailma-paneelin Eurooppa-salissa, johon kaikki on tervetulleita. Asiasta tiedotetaan vielä kyllä tarkemmin myös sitten AY-sähköpostilistoille. Selvä. Tuleeko vielä? Keränen. Jos voi, että mikäli sikäli käytätte jotain sosiaalisen median viestintää, haluatte käyttää aihetunnistetta puhuessanne edariasioista, niin on kirjoitettu tuonne taululle tuo hashtag AYYEDARI. Aika monella näyttää olevan joku viestintäkatulle kädessään tai edessä. No, kiitos. Ja jollei herää uusia ilmoitettavia asioita, niin päätetään kohdan 6 käsittely. Ja siirrytään kohtaan 7. Hallitusinformaatio. Lehtoruusu, ole hyvä. Kiitoksia. Saanko presiksen esiin? Tosiaan tässä on tarkoitus tehdä niin, että mä esittelen tämän hyvin pikaisesti. Melko voisin seistä jopa ylöskin teille. Niin melko pikaisesti ja kohtalaisen pintapuolisesti tämä löytyy sieltä Edari Insider, tai Aalto Insideista, mistä voi sitten tsekata ne tarkemmat jutut. Mä käyn ehkä noin 1-2 pointtia per hallituksen jäsenen slaidi. Ja sitten voitte sen jälkeen jättää aikaa kysymyksille, että voi niinku kysellä sitten tarkentavia kysymyksiä niistä, mitä niinku mä en muista sitten käydä läpi. Jep. Joo, pääsektorilla omaisuuskiista on käyty pääkäsittelyä. Siellä on annettu aika, milloin tulee käräjäoikeuden tuomio. Se on 31.3. Toinen, mikä on tosi oleellinen, niin Dipolin myynnin noita asiakirjoja valmistellaan edelleen, että ne ei ole vielä valmiita. Sitten pääsektorista Anskun puolelta Liikuntaliiton, eli SYL päätti viime syksynä erota opiskelijoiden Liikuntaliitosta. Ja nyt tämän kevään aikana tarvitaan päätös siitä, että liittyykö AYY jäseneksi opiskelijoiden Liikuntaliittoon, ja siitä tullaan käsittelemään tässä lähiaikojen seuraavissa edareissa. Kopopuolelta tästä mä haluaisin nostaa tuon koulun tilojen iltakäytöstä ja käytänteistä käydä neuvottelun yliopiston kanssa, eli vuoden alusta muuttui sen, miten korkeakouluja, miten eri yliopiston yksiköitä laskutetaan niiden tilan käytöstä, ja sama on heijastunut sitten opiskelijoita. Aikaisemmin laskutettiin isona könttänä, että mitä ne ylipäänsä on käytössä ne tilat, ja nykyään käytön mukaan, mikä tarkoittaa, että kun opiskelijat käyttävät yliopiston tiloja johonkin
tarkoitukseen, se johtaa siihen, että se pitää mennä johonkin tiettyyn kulupaikkaan. Ja tämä on ollut nyt ongelma, ja pitäisi löytää nyt semmoista yhteiset pelisäännöt, että millä opiskelijat pääsee jatkossakin käyttämään ja vielä entistä enemmän yliopiston tiloja. Ja siitä on itse asiassa vahva tahtotila yliopistonkin puolella, että pääsee käyttämään, ja nyt meiltä on pyydetty vähän niin kuin ehdotelma, että miten. Sitten ollaan tosiaan lausuttu lukion tuntijakouudistuksesta ja korkeakoulujen yhteishakua koskien. Sosiaalipoliitikot eilen oli tämmöinen hyvinvointitilaisuus, missä oli varsin paljon osanottajia, ja tosiaan kiitoksia, täälläkin varmaan osa on siellä ollut, niin kiitoksia kaikille osanottajille tosiaan siitä. Ja sitten on tulossa yhdenvertaisuus- ja saavutettavuuskoulutuksia ja tutor-koulutuksia tässä lähiaikoina. Asumisessa Pyry ei valitettavasti päässyt paikalle. Hän on tämmöisessä asukastilaisuudessa Otaniemen suhteen, missä vaikuttaa kaavoitukseen. Mutta tosiaan maaliskuun aikana neuvotellaan yliopiston ja kaupungin maanomistajien kanssa Otaniemen opiskelija-asumisen lisäämistä. Otaniemen kaavoista hirveän monissa on oleellisia päätöksiä tulossa tässä niin kuin tämän vuoden aikana, niin niihin on tärkeää vaikuttaa. Sitten ollaan laitettu tuntin varaushakemus Jätkäsaareen, ja se on yhteistyössä HOASin kanssa, että isompi kohde, mikä on niin kuin 50-50, jaetaan sitten kohteet, että yhteishakemuksella kahta tonttia niin, että sitten toteutettaisiin kohde yhteensä ja jaettaisiin kahta. KV-asioista on tavoittu NVST-verkoston kanssa, eli mitkä on Pohjoismaiden tämmöisiä teknisiä kouluja. Lisäksi on suunnittelu reissu tutustumaan Tsinghuan, eli tämän Kiinan ykkösyliopiston ylioppilaskuntaan, mikä on semmoinen erikoislaitunut tilaisuus, että meillä on AYY:llä on ollut sinne 2000-luvun puolivälistä lähtien, tai aluksi TK nykyään AYY:llä, niin periytynyt suhteet sinne, mikä on todella harvinaista, että päästään semmoiseen, mikä on pitämään suhteet semmoiseen ylioppilaskuntaan, joka itse asiassa kouluttaa pitkälti Kiinan tulevat johtajat. Lisäksi tosiaan, se taisi olla täällä AYY:kin on järjestämässä eurovaalipaneelin, ja se on tulossa sitten toukokuussa. Ja siihen seurataan vähän, miten Sylli tekee, niin ettei tehdä päällekkäistä työtä. Semmoista Pialle. Joo, kulttuuri- ja vapaaehtoiskentällä on lähtenyt jaostojen toiminta hyvin pyörimään tässä vuoden alusta, ja nytten tänäänhän on lähetekeskustelussa tämä kulttuurin tahtotilaprojekti täällä edustajistossa. Ensi viikolla on gravitaatio. Järjestöistä viestinnästä oli tosiaan workshoppi, ja tosiaan sieltä tuloksia nyt jatkoanalysoidaan tähän liittyen. Lisäksi on käyty tilojen palautelomake löytyy jatkossa verkosta, ja sitten on sanktiokäytäntöjä on hyväksytty, että miten toimitaan, jos joku käyttäytyy törkyisesti AY:n kertavuokrattavissa tiloissa. Yrityssuhteet, uusia yhteistyökumppani Neste Jacobs ja Capgemini, joka itse asiassa Capgemini taisi olla tuolla Alveron aukiolla juurikin tänään, ja hommat rullaa eteenpäin. Joo, sitten kysymyksiä, eli voidaan ottaa sitten, ja varmaan asianosaiset hallituksen jäsenet voi vastailla. Aloitetaan. Joo, avataan aiheesta keskustelu ja otetaan sieltä vaikka Rane ensimmäisenä. Siitä asumiskohdasta, niin siellä oli, että kampusjärjestelmä ja jonot uudistuu, niin onko jonoihin tulossa tavallaan periaatteellisia muutoksia vai onko tuo ihan vain tekninen muutos, mikä on tapahtumassa? Täytyy nyt myöntää, että en itse osaa sanoa ja Pyry, kun valitettavasti ei ole paikalla, niin en osaa sanoa. Voinko mä vähän noin? Siis mun ymmärtääkseni kyseessä on vain tekninen muutos ainakin. Reija, mä voin vahvistaa, että se on ihan jonojen yhdistymistä, ei muutu sijainnit, että se on vaan oikeastaan tuohon järjestelmään liittyvä asia. Sieltä takaa. Mulla on Almari. Olisi kysymys Vaasatalon remontin suhteen, missä vaiheessa siinä mennään tällä hetkellä? Taas tuli semmoinen, mitä en osaa tarkoittaa. Reija on tossakin varmaan. Nyt me ollaan saatu Arasta ja semmoinen alustava päätös, rahoituspäätös, ja tarkoitus on tuoda se tänne edustajistoon maaliskuun kokoukseen. Eli siinä vaiheessa meillä on sitten urakkahinnoittelua ja sitä rahoitusrakennetta, että seuraavassa kokouksessa. Löytyykö vielä kysymyksiä? Nyt on hyvä hetki. Rane. Rane Kone, ja missä vaiheessa noi
tilasektorilla menee näiden ei kertavuokrattavien, vaan yhdistyksille näiden jatkuva vuokrattavien tilojen, niin varmasti noin tulossa jonkinnäköinen uudistus siihen politiikkaan, miten niitä jaetaan, niin missä vaiheessa se on tulossa? Yes, sitä ei ole vielä niin kuin tilatoimikunnan kanssa sitä keskustelua aloitettu, mutta nyt seuraavassa kokouksessa aletaan miettiä jo sitä, ja niin kuin tarkoitus olisi niin kuin löytää jonkunnäköiset periaatteet viimeistään niin kuin toukokuuhun mennessä, jotta sitten syksyllä, kun niitä tiloja vapautuu, niin sitten osataan sanoa jotain järkevää. Selvä. Näyttää aika hiljaiselta. Kun ei enää uusia kysymyksiä tule, niin päätetään aiheesta keskustelu. Ja tässä päätösesityksenä on, että edustajisto päätti merkitä tiedoksi hallituksen kertomuksen toiminnastaan. Päätettäneen päätetty. Ja suljetaan kohta 7. Siirrytään kohtaan 8, joka on talousinformaatio. Ja päästetään talousjohtaja Väätäinen kertomaan meille asioista. Kiitos. Niin, herra puheenjohtaja, hyvä edustajisto, hyvää iltaa. Mä käyn läpi nyt viime vuoden budjettiseurannan pääkohdat. Mehän tullaan tätä asiaa sitten vielä syventämään siinä vaiheessa, kun tilinpäätös tulee tänne päätettäväksi, mutta nyt ollaan tässä budjettiseurannassa. Tilinpäätöksestä toivottavasti päätätte sitten huhtikuun kokouksessa. Katsotaan, miten tämä härveli toimii. Tässä ihan vaan oikeastaan muutama kuva siitä, että mitä viime vuonna tapahtui myös tällä taloudellisella puolella. Että hyvin paljon käytettiin efortteja tähän dipolikauppaan, niin kuin tiedätte, ja kohta ollaan maalissa, homma edistyy. Sitten me uusittiin tämä keskustoimisto, senkin tiedätte, ja siellä se oli taloudellisesti iso hanke, mutta toisaalta se tuo meille sitä säästöpotentiaalia, ja siinäkin asiassa ollaan voiton puolella. Sitten koko vuosi myös pyrittiin siihen, että saavutetaan niitä meidän budjettitavoitteita. Ja nyt on se ihme tapahtunut, että loppupeleissä me päästiin aatteellisella puolella siihen budjettiin, joka on aivan loistava juttu. Ja todellakin vielä siinä syyskuun lopussa, niin kun tehtiin sitä ennustetta, niin oltiin pessimistisempiä ja siellä oli vielä tällaisia epävarmuuksia. Ei haluttu lähteä sitten liputtamaan liian aikaisin tätä tilannetta, mutta nyt kun luvut on kasassa, niin jopa itsekin hämmästyin, että niin siinä kävi, että budjetti säilytettiin ja muutama tonni jäti allekin. Eli loppuvuonna sitten toteutui niitä toimenpiteitä, mitä oli tehty koko viime vuosi ja mihin oli keskitytty paljon hallituksen ja koko henkilöstön kanssa, ja ikään kuin ne sato laariin sitten siinä loppuvaiheessa. Mä vähän tarkemmin kerron, mitä siellä oli, mutta tässä nyt se kuva, mitä tässä on aina vilauteltu, niin vihdoinkin pylväät oli kohdallaan tuossa 2013, eli toteuma vastasi sitä budjettia. Meillä on paljon haasteita edessä, se me tiedetään kaikki, että nyt sitten taas 2014 meillä on vähän vähemmän tätä budjettirahaa niin sanotusti käytössä, mutta toisaalta meillä on tehty hyviä toimenpiteitä, niin kuin muun muassa tämä toimintojen yhdistäminen siihen meidän yhteiseen toimistoon, ja me ei makseta sitä ulkopuolista vuokraa, se on yksi merkittävä, ja toinen on ollut nämä kertavuokrattavat tilat. Eli suunta on oikein. No jos sitten katsotaan, että mitä siellä niin kuin sektoreittain tapahtui, todellakin budjetissa oltiin. Sitten tämän budjetin ulkopuolella on nämä oikeudenkäyntikulut, niin nekin tässä kerron, eli se päätyi ihan siihen budjettiin, 201 000. Se, mikä onnistui tässä viime vuonna, niin tietysti meillä myös tulot nousi, eli tämä onnistunut yritysyhteistyö todellakin tuotti sitten tulosta, ja se tietysti auttaa. Meillä on jo tiedossa tälle vuodelle budjetin verran niitä sopimuksia. Tuossa äsken kerrottiin ne kaksi uutta sopimusta,
eli se toi pelimerkkejä sillä puolella. Jäsenmaksutuottokin oli reilut 10 tonnia parempi kuin budjetissa. Sitä on vaikea arvioida, se jäsenmäärä vähän vaihtelee, eli siinä tuli pieni plussa. Niitä kulusäästöjä oli monessa eri sektorissa, niitä oli pieniä, vähän isompia ja yksi merkittävä, niin kuin totesin, oli tämä toimistokulut. Sitten siellä esimerkiksi, teillähän on siellä nähtävillä tämä Exceli, mutta siinä on niin paljon lukuja, että mä jätän sen niin, että te voitte katsoa sieltä, mä nostan tässä vaan nämä oleelliset kohdat. Esimerkiksi yhteisöpuolella, niin pärjättiin erittäin hyvin viime vuonna budjetissa, kun aikaisemmin vuosina siinä oli isoja haasteita. Tapahtumat meni budjetin mukaan. Se on tosi positiivinen asia. Ja siellä tuli sitten vielä loppuvuonna tämmöisiä ehkä yllättäviäkin budjetialituksia niin kuin yhdistysasioissa. Kurssitoimintaa ei tehty sen budjetoidun mukaisesti. Viestinnässäkin rapsahti joku reilu 10 tonnia. Eli tämä tulee tietysti pienistä puroista, mutta kaikki nämä suunnat, kaikilla oli sama suunta ja se suunta oli oikea. Se, mikä meidän haaste vielä tänä vuonna on ja jatkossakin, tietysti nämä kertavuokrattavat tilat, että ihan ei pysytty budjetissa. Me haetaan varmaan sitä hintaa, ollaan paljon kuultusta keskustelua, että vuokrattavien tilojen hinta joissain kohdissa voi olla vähän liian kallis. Kulut meillä on aika hyvin tiedossa, korjauskulut tänne kohdistuu, mutta tätä switchausta niin Niko ja kumppanit varmaan tänä vuonna tekee. Tässä vielä näkyy se kolme pylvästä per tämmöinen sektori, joka kertoo sen, että se ensimmäinen hyvinkin valkoiselta näyttävän tuossa pylvässä niin on vuosi 2012, sitten oli budjetti 2013 ja sitten toi pinkin näköinen on se toteuma. Eli jos ensimmäisenä katsoo sitä hallintoa, jäätiin pikkasen alle budjetin, edunvalvonta, se on pienempi kokonaisuus, jäi myös jonkun verran alle budjetin. Yhteisö, niin kuin näette tuon valkoisen, niin siitä päästiin jo budjetoimalla, mutta sitten toteumalla niin selvästi parempaan tulokseen. Communication, eli siis viestintä, niin pikkasen alitti, mutta siinä on pienempiä lukuja. Sitten on tämä jäsenpalvelut, ja se pitää sisällään just tämän tuloksen sieltä kertavuokrattavista tiloista. Eli alas tultiin siitä 2012, mutta vielä ei päästy ihan tavoitteeseen, mutta suunta on oikea. Avustukset jäi jonkun verran alle budjetin. No sitten vähän highlights vielä tältä muulta puolelta, eli meidän asuintoiminta, asunnot, vuokraustoiminta, niin selkeästi ylitettiin budjetti. Mehän ei olla siinä tulosta hakemassa, mutta se on joka tapauksessa hyvä asia, koska vuokrat oli se, mikä oli budjetoitu, mutta kuluissa melkein kauttaaltaan niin päästiin parempaan tulokseen. Tämähän jo meille indikoi, ja näin me tehtiinkin 2014, että me ei juurikaan nostettu vuokria kuin muutamassa pakollisessa talossa, vaan me pidettiin ne samalla tasolla. Me ollaan saatu hyviä korkosuojauksia, markkinakorot on niin alhaalla, että niissäkin, jos se on ollut vähän korkeampi, niin ollaan saatu tasattua ihan sinne prosentin tuntumaan se heti näissä isoissa lainoissa, jotka voi olla 5-6 miljoonaa enemmänkin per talo, niin se näkyy. Lämmityspuolella on ollut leutoa, niin kuin me tiedetään, varsin isot tämmöiset lumen ajokulut aikaisemmin vuosina, niitä ei toteutunut, niihin oli kuitenkin varauduttu, koska pari vuotta niihin meni tuhottomasti rahaa. Me ollaan saatu selkeästi etua näistä meidän kilpailuttamisesta, me kilpailutettiin huoltoja, siivous ja esimerkiksi huollon osalta, niin se etu on hyvä. Sitten mä olin budjetoinut tähän kuuluisaan väestönsuojaremonttiin. Aika lailla me onneksi ollaan sitä niin kuin lykkäilty, eikä siitä nyt ole kukaan keskustellutkaan, kun meillä on tämä isompi keissi nyt käsissä. Eli hyvin ollaan niin kuin päästy sen kanssa tämmöisellä lykkäysmentaliteetillä näinkin pitkälle, ja toivottavasti päästään edelleen. Meidän korjauskulut on hyvin budjetissa, ei yllätyksiä siellä, ja investoinnit samaten.
Sitten viimeisenä vielä vähän meidän sijoitusomaisuudesta. Meillähän on se 23 miljoonaa sijoitusomaisuutta, kun me saadaan rahaa tästä talosta, sitä on noin 30 miljoonaa. Meillä on kaksi varainhoitajaa. Me järjestetään varainhoitokilpailutus osittain. Vaihdetaan ainakin toista, hankitaan ehkä yksi uusi. Eli se tilanne elää siinä, ja tässä ehkä vähän sitten vielä niistä tuotoista. Kirjanpidolliset tuotot on omansa, tämä on se markkina-arvoon suhteutettu tuotto. Siinä 4 vuotta näkyy pylväinä. 3 niistä nyt tämän AY:n aikana on mennyt hyvin, ja yksi niin kuin kaikilla muillakin, 2011 oli hyvin ongelmallinen ja miinusmerkkinen. Se kertoo vaan sen, että me edelleen pyritään siihen 3,5% tuottotasoon, reaalituottoon yli vuosien, ja se pitää tällaisia vaihteluja mukanaan. Se, miksi siinä on 2 tuottolukua jokaisen vuoden osalta, johtuu siitä, että kiinteistöyhtiöllä on paljon sitä lyhytaikaista sijoitettavaa, niistä tulee hyvin pieni tuotto. Näinä vuosina on tullut, ja niissä muissa, jos on sitten enemmän osakesijoitusta, vähän suurempi. Mutta kaiken kaikkiaan tämä sijoitustoiminnan tuotto niin on synkronissa sen rahan kanssa, mitä sit käytetään täällä varsinaisessa toiminnassa. Mä sanoisin, että oikeastaan tässä oli nyt yhteenveto näistä luvuista, ja todellakin sit varsinaiseen tilinpäätökseen palaan sitten huhtikuussa, joka on ihan kirjanpidollinen tulos. Jos nyt teillä on jotain asioita, mitkä askarruttaa, niin kysykää ihmeessä. Selvä. Kiitos, Reija. Avataan aiheesta keskustelu. Onko kysymyksiä tästä aiheesta? Isakson. Isakson Konergia. Ihan noista rahaston tuotoista, niin tuossa kattelin vaan nopeasti, että oli budjetoitu miinukselle, niin 37. Nyt päästiin hyvään tulokseen, kiitos markkinoiden kehitykseen. Mites toi tälle vuodelle on taas budjetoitu vain 13, niin onko tämä budjetoitu sen takia sinne 13 ja muuten, että halutaan vaan se 3% tuottoa vai mikä tämä heittelyn idea tässä on? Se luku, mitä sä taidat katsoa, nimenomaan liittyy niihin sidottuihin rahastoihin. Ja niistä sidos oli ihan hyvä kysymys, koska sidotusrahastoissa on joka vuosi budjetoitu, että jaetaan avustuksia TTR:stä peräti 140 000. Nyt niitä jaettiin vain reilu 10 tonni. Eli siinä tapahtui suuri muutos. Mulla on kyllä tämänkin vuoden budjettiin sama, toisaalta niitä kulutasoja ja hallinnollisia kuluja on vähän laskettu. Että se merkittävin niin kun, sijoitustoiminnan budjetti on tietysti niissä isoissa salkuissa, joka on noissa niin sanotut muut sijoitukset. Siellä on se Lähi-Tapiola, varainhoito ja Evli, ja niissä on syyskuun markkina-arvon mukaan 3,5%. Niissä sidotuissa se vähän vaihtelee. Toivonen. Olisin kysynyt noista tukitoiminnoista, että mistä tuo johtuu, että siinä on tehty noinkin ainakin suhteessa isoja yrityksiä. Joo, se oli myös hyvä kysymys. Eli mehän kilpailutettiin tämä meidän, me tehdään aika iso osa meidän kirjanpitotyöstä niin ulkopuolisessa tilitoimistossa. Ja ikään kuin tässä viime vuodella meillä oli vielä 2 tilitoimistoa. Meillä oli se aikaisempi, kaikki nämä kiinteistöyhtiöt oli aikaisemmin Count Dealissa. Nyt ne on kaikki keskitetty samaan järjestelmään Rantalaiselle. Ja tässä on osittain ihan niitä lopetuskuluja sieltä Count Dealista tullut varsin voimakkaasti. Et mä luotan ja uskon, että tämä 2014 tulee olemaan selvästi parempi. Et meillä oli siinä niinku 2 rinnakkaista jouduttiin jonkun aikaa pitää. Nythän meillä on se etu, saatiin tästä kilpailutuksesta taas pitkässä juoksussa, että meillä on kaikki samassa järjestelmässä, joka on nyt tämä Netvisori, ja se helpottaa huomattavasti tätä meidän työskentelyä ja myös lukujen seurantaa. Koponen, Sateenkaari. Tästä asuinkiinteistötoimintakohdasta vielä sellainen kysymys, että siis täällähän on tulot nyt niin merkittävästi suuremmat kuin oli budjetoitu, niin oliko siis näin, että niitä vuokrakorotuksia ei ollut budjetoitu, vai minkä takia tässä on merkittävä ero? Oli vuokrakorotuksia, mutta meillähän on myös aina näitä remontteja, joissa on hyvin vaikea arvioida se, että me budjetoidaan huomattavasti varovaisemmin se, että kuinka kauan meillä on ilman vuokratuottoja tietty kohde, ja kuitenkin sitten heti, kun meillä on suinkin mahdollista, me asutetaan ne. Eli tässäkin on toimittu niin kuin varovaisen budjetoinnin pohjalta, joka
mä sanoisin, että se on realistinen, mutta kuitenkin mieluummin niin, että se on vähän varovaisempi kuin optimisti, liian optimistinen. Löytyykö vielä kysymyksiä? Rauhala. Rauhala Konergia. Tuolla aatteellisessa toiminnassa on jäsenpalveluiden kohdalla 70 tonnia enemmän pakkasta kuin budjetoitu. No se on aika merkittävästi. Suurin osa tuli siitä. Yksi on, että aatteen kulut loppupeleissä tuli vähän suuremmaksi kuin oli budjetoitu, mutta suurin euromääräinen ero tulee just näistä kertavuokrattavista tiloista. Eli me kuitenkin siinä ajateltiin, että sieltä ei katoa tuu, vaikka hintoja nostetaan, mutta nyt on ymmärtänyt, että joissain tiloissa on koettu, että ne on liian kalliita ja on valittu sitten jotain muita. Ja silloin se ei tietysti, me ei juurikaan niihin kuluihin pystytä vaikuttamaan, mutta se tuotto on se, joka siellä liikkuu. Ja Isakson. Ja ihan tälleen tulevaisuuden kannalta niin olisi tosi mukavaa, että kun tulee näitä listauksia, niin jos on tämmöisiä vähän isompia heittoja, mitä on budjetoitu, niin jos sitä saataisiin tuohon sivuun vähän auki, että mistä se about johtuu. Joo. Pystyykö sellaista tulevaisuudessa pystyy laittamaan? Hyvä, kiitos. Et mä yritän sitä tietysti näin kertoa, mutta että ihan hyvin voin kirjoittaa aukikin, että otan tämän huomioon. Ja jos ei enää tule uusia puheenvuoropyyntöjä, niin päätetään aiheesta keskustelu. Kiitoksia paljon, Reija, valaisevasta katsauksesta. Ja päätetään kohdan 8 käsittely. Siirrytään kohtaan 9. Hallitusohjelma 2014, ja se on taas hallituksen puheenjohtajan Heiniä. Ole hyvä. Kiitoksia. Tosiaan, tässä nyt on sellainen, mä kerron vähän aluksi. Yleisesti tästä, ja sen jälkeen kukin hallituslainen pääsee esittelemään omat projektinsa hyvin ripeästi, mutta jätetään huolella aikaa sitten kysymyksille. Tätä me ollaan pääasiassa työstetty hallitusohjelmaa tammikuun aikana, hyväksyttiin se helmikuun alussa, mutta edarin rytmistä johtuen sitä ei ollut mahdollista saada siihen edelliseen edariin, koska asiat pitää laittaa hyvissä ajoin just etukäteen tälle listalle. Tässä hallitusohjelman idea on tarkentaa sitä, mitä on tehty toimintasuunnitelmassa. Huomata, että jos siellä on jotain tiettyjä puutteita, mitä tavallaan ei pystytä siinä muodossa toteuttamaan, tai jotain, mitä pitää ulkopuolelta, mikä on ajankohtaista ja tärkeää, sitten tuoda niitä sinne. Ja se on paperi, minkä on tarkoitus ohjata sitten hallituksen käytännön työskentelyä vuoden aikana. Tätä on valmisteltu aluksi osittain yhdessä, osittain sektoreittain, ja sekä niin kuin siihen on osallistettu hallituksen lisäksi työntekijöitä ja sitten vapaaehtoisia vaihtelevalla tietenkin määrällä eri vaiheissa. Ja sitten on käyty monta kierrosta, että on työstetty aluksi sektoreita, nyt koottu, taas sitten menty sektoreihin ja sitten taas koottu. Ja tosiaan isoin työstörykäsy oli tämmöisellä hallitusohjelmamökillä tammikuun puolivälin jälkeen 20. taisi olla. Ja siellä tosiaan tehtiin se päätyöstä, ja sitten sen jälkeen viimeisteltiin sitä. Tosiaan tämä koostuu projekteista, jotka on hyvin erilaisia eri sektoreilla. Eli se, että jos vaan laskee projektien määrää, niin se ei välttämättä kerro kunkin sektorin kuormituksesta, vaan eri sektoreilla on hyvin eri mitallisia ne. Joissain se ero, että mikä on tavallaan jatkuvan toiminnan ja mikä on projektiraja, on sektoreiden riittyen voi olla vähän häilyvä. Mutta tosiaan nämä on yritetty tuottaa semmoiseen muotoon, jotta tämä on oikeasti käytännön apu ja työväline hallitukselle, jota me tiedetään, miten me tässä vuoden mittaan edetään. Joo, ja nyt voitaisiin oikeastaan käydäkin sitten itse asiaan, että käydään tämä nopeasti läpi ja sen jälkeen sitten tarkentavia kysymyksiä aina kullekin ja kommentteja noille hallitusvastaaville. Voidaan aloittaa ensimmäisestä slaidista. Pääsektori. Tästä nyt on kaksi toimia, joten voidaan vuorotella. Aloittaako Ansku siitä sitten? Eli tuossa pääsektorilla on yhteisesti on 4 projektia. Noista 2 ekaa, eli tämä keskustoimiston kehitys ja sitten tämä opiskelijoiden liikuntaliiton jäsenyydessä päättäminen on mun heiniä.
Ja mikä nyt esimerkiksi teille vaikuttaa huomattavasti enemmän, niin tulee olemaan opiskelijoiden liikuntaliiton jäsenyys, josta nyt tosissaan kahteen seuraavaan edariin on sitten tulossa keskustelua ja päätöstä. Tarkoitus on siis selvittää, että mitä me saadaan, mitä me hyödytään, mitä me siitä maksetaan, että kuulutaan opiskelijoiden liikuntaliittoon. Tähän asti on kuuluttu siis liikuntaliittoon Syllin, eli ylioppilaskuntien liiton kautta. Ja sitä kautta jäsenyys päättyy nyt tämän vuoden loppuun ja sitten pitää miettiä, että halutaanko itse niin kuin ihan omana ylioppilaskuntana sitten olla jatkossa mukana. Keskustoimiston kehitys on käytännössä sitten sitä, mitä Jori laittoi viime vuonna alkuun. Eli kun muutettiin tuohon Otakaari 11, niin mulla siinä sitten jatkoa. Ja niin kuin hallituskuulumisessakin oli, niin pääasiassa nyt sitten tehdään siinä ulkona kaikkea ja pyritään parantamaan näkyvyyttä jäsenistölleen. Tosiaan pääsektorin projekteista hyvin monikin on semmoinen, mikä on jatkoa edes vuodesta, että toi omaisuuskiistasta viestiminen, se on alkanut, siitä oli ollut tehty suunnitelmia viime vuoden puolella, ja nyt kiteytettiin suunnitelmia, toteutettiin niitä tuossa pääkästelyaikana, ja nyt valmistaudutaan siihen, että viestitään siitä tulosta päätöksestä silleen, että se tulee niin kuin kattavasti ihmisten tietouteen, mitä siihen on, mitä se tarkoittaa ja näin. Yritetään suunnitella mahdollisimman toimivaa viestintää, millä on tuollaisiin asioihin helppo perehtyä, jos niin haluaa. Tuo raamisopimus on kanssa solmiminen on aloitettu viime vuonna. Se on tämmöinen tavallaan yhteistyön tahdon ilmaus Aalto-yliopiston kanssa, joka sitten vielä viedään konkreettiselle tasolle. Se koostuu kahdesta osasta tämmöistä raamista, jossa ilmoitetaan ne asiat, joista me koetaan, että meillä on yhteiset intressit ja minkä sisällä me tehdään yhteistyötä. Ja siitä on nyt ollaan niin kuin varsin hyvässä tilanteessa Aalto-yliopiston kanssa, että se oltaisiin valmiit solmimaan jo piakkoin, missä on tavallaan ne teemat, mitkä on semmoisia, mitä me yhdessä, molemmat on tavallaan samalla agendalla. Se taas, mikä viime vuonna oli valmistelussa tehty, oli tämmöinen toimintasuunnitelma tälle vuodelle. Eli tässä on idea, että raamin sisään kullekin vuodelle tehdään toimintasuunnitelma ja budjetti, eli mitä siinä vuonna niitä tavoitteita yhdessä toteutetaan. Niin siihen Aalto ei ole tälle vuodelle varannut rahaa, koska sitä ei ole vielä sovittu, niin nyt on tavoitteena, että tässä oikeastaan projektissa ydinhommana, että me kun saadaan finalisoitua se itse raami, sen jälkeen etsitään Aallon kanssa muutamia pilottihankkeita, mitä me päästään testaamaan jo tämän vuoden aikana, että me mietitään, miten se meidän yhteistyö toimii tämmöisissä, mitkä on selkeästi yhteisiä projekteja. Ja sitten mietitään, miten me yhdistetään tämmöisiä kummankin osapuolen toimintasuunnitteluprosesseja, eli että miten vaikka tehdään, niin kun AY tekee omaa toimintasuunnitelmaansa, niin miten sitten tehdään siinä rinnalla tämmöisiä, mitkä on yhteistyöprojekteja sinne päin, ja sitten mietitään, että miten näitä projekteja voidaan resurssoida. Että se on semmoinen yksi tärkeä kysymys. Tässä ydinajatuksena on se, että myös on iso osa semmoista työtä, mitä me tehdään, mikä myös hyödyttää yliopistoa, niin se on myös sitten tehty näkyväksi, se tukimuodot ja muut. Eli tässä on raami varmaan menossa piakkoinkin läpi, mutta sitten seuraava vaihe on se, että miten saadaan se aina toiminta ja budjetti suunniteltua niin kuin kullekin vuodelle. Mennään sitten kopoon siitä nopeasti pikainen setti. Eli tässä on. No joo. Eli käytännössä tässä kaikki se, mitä tässä on tällä slaidilla lukunottava viimeistä on kaikki tämän periaatteessa tämän opiskelijavaikuttajan yhteisen kattoprojektin tällaiset alakohtia. Eli tällaisessa käytännössä niin kuin laajana tavoitteena on tänä vuonna saada luotua ja rakennettua ja fasilitoitua ja monenlaisia erilaisia verbejä tällaista niin kuin edunvalvontayhteisöä koko tähän yliopiston laajuudelle. Ja tavallaan niin kuin organisoitua asiat sillä tavalla, että siellä on kaikenlaisia erilaisia elimiä ja organisoitua käytännössä asiat sillä tavalla, että ne rullaa ensi vuonna sitten hyvin. Ja sen huomioidaan sitten muun muassa epävirallisia toimijoita ja opintoneuvostoja Kopojärvellä. Joo, ja tosiaan tuo viimeinen projekti sitten on mun vastuulla. Se on tällainen opintojen edistämisen työkalupakki. Edellinen hallitus on viime vuonna jo vähän käynnistellyt sitä, eli paljon on kerätty sellaista niin kuin dataa kentältä, että kuinka voitaisiin tarttua siihen, että
tämä 55 noppaa vuodessa on niin kuin yliopistoille sellainen aika iso haaste ja sitä paljon tuolla hallinnon puolella puhutaan. Ja me pyritään sitten taas ylioppilaskuntana tuomaan niin kuin enemmän opiskelijoiden käyttöön sellaisia keinoja, jolla voitaisiin sitten niin kuin sillä tavalla pehmeästi pyrkiä edistämään niitä opintoja, että ei niin kuin välttämättä silleen piiskaa ja ruoskaa, vaan enemmän silleen sellaisia mukavia nallekarkkijuttuja. Jep, eli yrityssuhteiden puolella tämän vuoden isoimpia projekteja on niin, just tämä Auran paremmin mukaan ottaminen ja viestinnän kehittäminen, eli viime vuonna tehty kova työ yrityssuhteiden kuntoon saamiseksi tuottaa tulosta myös jatkossa. Jatkossa löytyy toimijoita tähän yrityssuhteiden toimintaan ja tulevien toimijoiden on helpompi ottaa vastaan se nykyinen toiminta, että siitä tehdään semmoinen niin kuin yksinkertainen ja helpompi pallo, että sitten jää aikaa ja löytyy niitä tekijöitä kasvattaa tätä toimintaa ja kehittää sitä eteenpäin. Mä esittelen tämän. Tosiaan Sopossa keskeisenä teemana on ennen kaikkea uudet opiskelijat. Ja sitten kaksi pääprojektia on tavallaan prologi katse tulevaan ja sitten se varsinainen roadmap. Eli kaksi vaiheessa projektissa, missä ensimmäisessä määritellään tavoitteet siihen, että miten me halutaan tulevaisuudessa kehittää tai tavallaan minkälaisia kysymyksiä pitää ratkaista siihen meidän tulevaisuuden tapaan ottaa vastaan uusia opiskelijoita. Ja sitten toinen vaihe on tuottaa semmoista roadmappia siihen, että miten tämä niin kuin uusien opiskelijoiden vastaanottaminen tähän yhteisöön toteutuu tulevaisuudessa. Sitten tuossa on yhdenvertaisuustyötä, niin kuin käsitellään, yritetään fasilitoidaan tämmöisiä workshoppeja, millä voidaan tuoda eri tälle kentällä toimijoille tietoa yhdenvertaisuusasioista. Sitten opiskelijat, että kykytyökalua tuodaan eteenpäin. Ja sitten yritetään tässä hyvinvointihommassa kartoitetaan, miten eri korkeakouluissa eri paikoissa tehdään hyvinvointityötä ja sen perusteella määritellään vaikuttamistavoite tämän kartoituksen pohjalta. Sitten tämä hyvinvointitilaisuus oli tämmöinen tilaisuus, mihin kerätään hyvinvointiasioiden kanssa toimivia iso porukka, ja se oli itse asiassa juurikin eilen, eli siinä alkaa olla nyt semmoinen vaihe, että kerätään ne työpajan tulokset, ja sitten käytetään niitä eteenpäin. Ja tosiaan toi vertailtava dataa uusista opiskelijoista on se, että tehdään koonti ja yhdenmukaistetaan niitä käytäntöjä, miten eri korkeakouluissa eri puolilla aaltoa selvitellään asioita, miten uudet opiskelijat on vähän päässyt kiinni tähän yhteisöön. Yes. KV. Joo, eli tuosta KV-tuutoroinnista niin keskeisimpänä tavoitteena on se, että saadaan KV-opiskelijat paremmin integroituu tähän aaltoyhteisöön heti opintojen alusta alkaen. Eli kannustetaan siihen, että suomalaisten opiskelijoiden ja KV-opiskelijoiden toiminta on enemmän yhdistettyä. Eli lisäksi halutaan nostaa KV-tuutoroinnin arvostusta ja siitä on alkamassa ensi viikolla mainoskampanja. Ja sitten tästä kieltenopetuksen osalta keskeistä on se, että ei olisi täysin englanninkielisiä maisteriohjelmia KV-opiskelijoille, vaan otetaan huomioon se, että myös suomen kielen nämä osaamistavoitteet edistää niin kuin työelämään pääsemistä ylipäänsä integroitumista suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja sitten taas vastaavasti siihen, että suomalaisten kielten opetus vastaisi enemmän niin kuin työelämätarpeita. Tämä lisää kohtaamisia, niin tässä ihan esimerkkinä se, että vaikka saataisiin opiskelijoita mukaan tähän Student Family Friend alumni-ohjelmaan ja myös Mosaikin tämmöinen kieli kahvilakafelingua opetus, että siitä saisi ihan, tai ei opetuskeskustelu, että siitä saisi ihan opintopisteitä. Ja sitten viimeisimpänä kannustetaan siihen, että järjestöt huomioisivat yhä enemmän kansainvälistä toimintaa ja mainostaisi myös sitä enemmän, että pääsee ihan aktiivisesti oikeasti toimimaan. Sitten, että mihin pitää tarkemmin rakentaa, minkälaista lisää ja sitten sit myös se, että onko mahdollista esimerkiksi jostain etäisimmistä kohteista luopua ARA-säännösten puitteissa. Mutta se ideana, että yhdistetään tämmöinen meidän kiinteistöpuolen osaamisen ja meidän aatteellisen puolen asumissektorin osaaminen ja luodaan sitä tietoa, että miten me kehitetään tätä tulevaisuudessa.
Siihen liittyy myös, että tavoitteena on tietenkin myös hankkia niitä konkreettisesti niitä tontteja. Nytkin meillä on tonttivaraushakemus sisällä, koska ilman niitä me ei päästä rakentamaan. Et meillä on mahdollisimman nopeasti haluttaisi rakentaa se 1000 uutta opiskelija-asuntoa, mutta tontit on tämä puuttuva tekijä tässä. Eli sekin kuuluu siihen. Eli mahdollistaa, että niitä tontteja tulee nyt ja tulevaisuudessa ja tiedetään, mitä me tehdään tämän asuntokannan suhteen. Yes. Järjestöt, viestintä plus tilat. Joo, järjestöt puolelta tosiaan, niin mistä olikin jo Edarin kanssa workshoppia, niin näiden AY-toiminta-avustusten ja projektiavustusten uudelleen miettimistä, että minkä lailla niitä halutaan jakaa. Ja siihen liittyen sitten tosiaan tämä yhdistystietokanta, joka nyt on ollut 3 vuotta varmaan tuolla kirjauksena, niin nyt se ehkä sitten jopa tulisi tänä vuonna sitten. Kovalta hyvältä näyttää, kohta päästään itse ainakin näkemään sitä tuossa noin ensi kuussa. Ja viestinnän puolella sitten tosiaan päivitellään markkinointimateriaaleja. Tähän liittyy sitten niin kuin tätä videoprokkista, yleistä tämmöistä pressistä, mitä ei olla niin kuin tehty oikeastaan niin kuin silleen yksittäistä, kunnollista ehkä koskaan. Ja sen lisäksi jotain tämmöistä flyerilappua, missä olisi niin kuin pähkinänkuoressa kaikki oleellinen tieto, mitä voisi sitten jakaa eri sidosryhmille. Ja tilapuolella, tuosta mistä kysyttiinkin jo, niin tämä tilasektori toimii vakiinnuttaminen, ja siihen liittyy isoina asiana on juurikin näiden yhdistystilojen niin kuin miettiminen, että millä periaatteella niitä jaetaan eri yhdistyksille, että mitkä on ne niin kuin tärkeät asiat, mitkä vaikuttaa siinä, koska niistä on aina huutava pula ollut, ainakin tähän mennessä. Yes. Noin. Yes. Kampus. Joo, eli tässä vähän tämän koko yhteisön, tai siis anteeksi, edu-yhteisön tuossa niin peissä menee, ja osin sen kanssa rinnakkain menee tämmöinen niin kuin akateeminen kampusyhteisö, jossa paneudutaan siihen, että minkälaisia kaikenlaisia oppimistiloja ja tämän tyyppisiä tilaratkaisuja täällä on täällä Otaniemessä nyt, kun tänne ollaan sitten niin kuin isommallakin porukalla tulemassa. Tässä nyt on esimerkiksi käyty opintoneuvoston kanssa tutkimassa kirjastoa sun muuta. Ja automaattisesti tavoitteena on se, että sitten kun kylterit ja taikkerit tänne pääsee muuttaa, niin täällä on sitten toimivat ja mukavat tilat heitä odottamassa. Kulttuuri- ja vapaa-ajanasutus. Joo. Mun sektorilla todettiin, että oikeastaan kaksi semmoista selkeitä asiaa, mitkä halutaan tälle vuodelle nostaa. Toinen on toi tahtotilaprojekti, joka tuleekin tänään lähetekeskusteluun, niin käydään sitä siinä kohdassa enemmän. Ja toinen sitten toi ensi vuoden vapaaehtoisten rekrytointi, niin se on semmoinen projekti, joka halutaan nostaa isommalle arvolle tänä vuonna, että varsinkin yhteinen kampus ja uudet opiskelijat sitten niin kuin siinä keskiössä. Niin tarkastellaan sitä sitten tämän ensimmäisen projektin jälkeen tarkemmin. Työelämä. Meillä ei ole ollut AYY:llä oikeastaan niin kuin linjapaperia työstettynä työelämän edunvalvonnasta, joten tänä vuonna meidän olisi tarkoitus nyt sitten työelämäsektorilla selvittää sitä, että mitä sen suhteen tehtäisiin, ja tarkoitus olisi Edariakin workshoppaattaa sen suhteen. Noin. Siinä. Hienoa. Kiitoksia hallitukselle. Avataan aiheesta keskustelu. Voitte vielä esittää tarkentavia kysymyksiä sen niin kuin tarpeen mukaan. Satsonov. Joo, sateenkaari. Tuosta asuntokannan alueellisesta suunnittelusta kuulostaa että hyvältä, että sillä tehdään vähän niin kuin linjakkaampaa ja pitemmälle katsovaa suunnittelua ja priorisointia. Onko siitä tulossa jonkinnäköistä, tai jos tehdään joku tällainen suunnitelma, niin onko se tulossa edustajistoon vahvistettavaksi tai täällä käsiteltäväksi? Se voisi olla nimittäin aika lailla paikallaan, jotta edustajistolla olisi myös niin kuin käsi pulssilla tällaisessa niin kuin strategisemmassa ohjaamisessa, eikä vain hyväksyttäisi yksittäisiä rakennushankkeita tai vastaavia. Mä nyt pyrin ominaisuudessa. Sitä ei ole kirjattu tuohon aloitusohjelmaprojektiin, mutta toi pitää ottaa kyllä kieltämättä harkintaan.
Että tässä on tarkoitus, että kevään aikana ennen kaikkea keskittyen siihen, että luokitellaan niitä kohteita ja tehdään taustatyötä ja sitten syksyllä niin kuin priorisointia ja sovittamista yhteen tämän kiinteistösuunnitelman kanssa, niin toi on ehdottomasti sellainen, mikä on hyvä ottaa harkintaa siihen, miten se lopputuotos tästä niin kuin käsitellään tästä niin kuin projektista. Yes. Kuosmanen. Kiitos. Eduskuntavaalit on vielä reilu vuoden päässä, mutta aikooko AY kuitenkin tänä vuonna esimerkiksi syksyllä tehdä jonkinlaista pohdintaa siitä, että mitä tavoitteita AYllä mahdollisesti olisi eduskuntavaalien tiimoilta ja minkälaista vaikuttamistyötä siinä aiotaan tehdä? Tässä on tietoisesti tehty poisvalintaa. Eli se, että meillä on yhteisön sisäisiä todella isoja muutoksia tulossa ja semmoisia, mitkä ikkuna klausaantuu nytte, niin sen takia tuossa on tietoisesti tehty semmoinen poisvalinta. Ja että sitä ei tulla tekemään tämmöisenä isona projektina, sitä tullaan jonkin verran varmasti siis seuraamaan tilannetta ja keskustelemaan etenkin varmaan niillä, että miten pääsektorilta vapautuu sitten, mikä on tilanne syksyn osalta monen muun projektin suhteen, niin niillä resursseilla, mitä silloin liikenee, mutta se ei ole niin kuin prioriteettina, että se niin kuin on tietoisesti jätetty alemmas siellä. Yes, tässä kohtaa voisin muuten muistuttaa, että teillä on tosiaan ne värilaput, että jos haluatte johonkin niin kuin asiaan oikein osoittaa kantaanne, niin sitä voi tehdä ihan silleen lennostakin. Ja sitten Salminen. Eli missä määrin ne on projekteja eikä jatkuvaa toimintaa? Eli millä tavalla ne eroavat siitä, mitä teette teidän sektorilla jatkuvaa toimintaa joka tapauksessa? Erittäin hyvä kysymys, edustaja Salminen. Mitähän nyt muoto olisi? Ne on projekteja, jotka tähtää jatkuvaan toimintaan. Eli voisin vaikka sanoa suoraan, että kun niitä projektimuodossa tätä nyt haluttiin, niin tämä oli pakko vääntää tällaisiksi projekteiksi, vaikka onhan se jatkuvaa toimintaa. Kiitos. Keränen. Kiitos puheenjohtaja. Jatkaisin tästä kokokysymyksestä. Itse olin siis Proppan kopo viime vuonna ja tämmöinen AY-yhteistyö jäi kyllä lähinnä nollaan. Miten sitten tänä vuonna, niin miten Mikkelin kopo, mihin yhteyteen olisi hänen paras tulla mukaan tai otettu huomioon? Itse asiassa tämä nostaa hyvän pointin. Pistänkin tähän nyt niinku ihan itselleni ylös, että lähden kutsu hänet tuonne opintoneuvoston toimintaan, mutta se on tietenkin niinku lähinnä täällä Helsingin päässä se niinku tällaisia parin tunnin kokouksia, että periaatteessa voi olla tietyllä tapaa voi olla hankala osallistua sitten niin kuin välimatkojen, tai en tiedä mikä on niin kuin matkustushalu siellä, mutta olisihan tietenkin kiva jos tulee, mutta katsotaan miten se on, en osaa tähän ihan suoraan vastata. Mutta kutsu hänet nyt ainakin niin kuin muodollisesti toimintaan mukaan. Kyllä pappa voi varmaan maksaa. Sieltä Sofilta kommentti. Mä voisin heittää tohon vielä, että me tavattiin toi, onko se Joni vai Joan, teiltä opettajia, niin kuin ollaan pari kertaa tavattu täällä. Ja hän oli hirveän innokas kyllä niin kuin proppaa tavallaan tuomaan silleen meille muuta. Ja me vaihdettiin itse asiassa sähköpostiosoitteita, että ainakin pyritään olemaan yhteyksissä. Siis Joan Löfgren. Joo. Siis hän on niin kuin, siis tuon ohjelmanjohtaja. Ja tämä nyt on mun epävirallinen kanta, mutta sinänsä virallinen, että mieluummin kannustaisin AY:tä tekemään yhteistyötä Proppan kanssa kuin Joanin kanssa, koska Joan on siis monesti siis täysin niin tukkanuottasilla Proppa ja kaikkien Mikkelin kaupunkiopiskelijan kanssa. Eli siis hänen kauttaan tämä, että tämä on opiskelijoiden tahto tai muu, niin se voi olla aivan hölynpölyä. Eli no hyvä, näin päin. Joo, se on erinomainen. Hyvä, kiitos. Tässä oli joo, hauskaa asiaa. Pussi seuraavaksi. Yes, jatkaisin kysymystä tuonne Arabian Tokion suuntaan. Artsissa on tapahtumassa jäätävän isoja asioita, niin mitenkäs yhteistyötä sinne päin, kun sitä ei oikeastaan hirveästi ole ollut aiemmin. Ja sitten myös toinen kysymys tuossa noin raamisopimuksesta seuraavaksi Laurille. Haluaisin kuulla vähän lisää siitä. Kumpi? Niin siis puhutaan tästä niin kuin kopoasioista. Joo,
hieno kysymys edustaja Hussi. Mä olen kaivellut kaikkien artsilaisten, Tokion ollaan nyt oltu yhteydessä, sen lisäksi mä olen kaivellut netistä omaa vaivaani säästelemättä kaikkien Tokion alasten ainejärjestöjen, paitsi grrrin, niin kuin kopojen yhteystiedot. Heihin on ollut tasaisesti yhteydessä ja itse asiassa nyt oli tuolta Nudelta oli edustaja täällä OPN ekassa kokouksessa katsomassa tuota kirjastoa. Niin tosiaan raamisopimuksesta tarkemmin. Eli tosiaan se on kaksiosainen sopimus, pysyvä raami, joka linjaa ne, että millä alueella meillä on selkeästi yhteiset tavoitteet. Et se ei sido meitä muilta alueilta kuin ne, missä me todetaan, että meidän intressit on yhteneviä yliopiston intressien kanssa. Niissä ne määritellään siellä raamissa, jotka on pysyviä vuodesta toiseen. Sen sisään sitten määritellään vuosittain, tehdään tämmöinen toimintasuunnitelma, mitkä on ne yhteiset projektit. Ja sen suhteen meidän pitää nyt niin kuin kehittää sitä prosessia, että miten se syntyy ja miten niitä projekteja resurssoidaan. Käytännössä ideana on, että se resurssointi tulee pitkälti yliopiston puolelta, mutta se formaatti, miten yliopiston puolelta pystyy tämän tyyppisiin yhteisprojektiin tulemaan resursseja, on kohtalaisen haastava. Että niillä on tietynlaisia osittain jopa siitä säätiömuodosta johtuvia semmoisia esteitä, mitä voi tukea. Sitten siinä täytyy löytää niitä keinoja. Siellä on nyt ollut semmoisia ehdotuksia, mitkä oli siinä tälle vuodelle laaditussa ehdotelma toimintasuunnitelmassa, mikä ei mennyt sitten, koska ei ollut sitä raamiikaan diilattu kuntoon, niin se ei mennyt läpi sitten yliopiston resurssidialogista. Siellä oli esimerkiksi tämmöinen, että yhtenä hankkeena Universitas Aalto, mikä on benchmarkattu Oulusta ja Turusta, missä idiksenä oli, että yliopisto varaa tietyn kokoisen summan tämmöiseen opiskelun edistämiseen tapahtuviin projekteihin, mitä niin kuin opiskelijat tuo, ja siitä tehdään päättävä ryhmä, jossa on sekä niin kuin yliopiston että ylioppilaskunnan edustajat sitten päättämässä, miten näitä jaetaan erilaisiin opiskelua ja oppimista tukeviin projekteihin. Tämmöisiä projektirahoja. Sitten on tosi konkreettisia, että miten tuetaan esimerkiksi, mikä on se muoto, miten AYY ja Aalto-yliopisto toteuttaa yhdessä vaikka tuutorointiin liittyviä, mikä on se niin kuin maksukäytännöt siinä, että esimerkiksi millä tavoin niin Aalto-yliopisto tukee ja osallistuu siihen kuluihin, mitä siitä tulee, esimerkiksi maksaa tiloja ja muita. Ja sen raamin puitteisiin rakennetaan vuosittain sitten semmoisia joko vähän pitkäaikaisempia juttuja, mitkä on toistuvia monen vuoden, tai sitten myös semmoisia niin kuin kertaluontoisia kehittämishankkeita, mitä halutaan sillä hetkellä viedä eteenpäin. Mut se ei ole vielä ihan selkiytynyt, mikä on se prosessi, millä tosiaan ne suunnitellaan yhdessä ja miten ne menee molempien osapuolten muuhun toiminnan suunnitteluun ja ohjaukseen. Ja sitä pitää siis työstää nyt. No. Tässä sitten on vuorossa Euro. Vapaaehtoisuutta taas ensi vuotta kohti, niin artsin suunnalta etenkin Arabian kampuksen opiskelijoilla on ollut se ongelma, että he ei pysty osallistumaan vapaaehtoistoimintaan, koska se on niin kuin pitkä tai että pitää vuodeksi sitoutua. Niin onko tähän ajatus kehittää jotain vaihtoehtoisia toimintamuotoja, että kaikki voisivat olla AYY vapaaehtoisia halutessaan? Joo, toi on asia, mikä oli kanssa meillä pöydällä, kun miettii, että mitkä olisi tämän vuoden projektit. Niin kuin hallitusohjelmassa asti, mutta jätettiin se näiden jalkoihin, mutta kuitenkin asia, mikä on selkeästi tiedostettu, että tälle pitäisi tehdä myös jotain. Sitten on vuorossa Toivanen ja sitten. Kiitos, Toivanen Avainrengas. Mulla on noista yrityssuhdeasioista pari kysymystä. Eli ensinnäkin, kun tuossa on tuosta viestinnästä puhuttu, niin mitä se sillä viestinnällä haetaan, onko se sitä, että mitä se sektori tekee, viestitään siitä vai sitä, mitä se sektori tarjoaa opiskelijoille. Ja sitten toinen juttu on se, että nyt kun on saatu hienosti näitä yrityssuhdeasioita viime vuoden aikana nostettua ja nyt tänäkin vuonna jo, niin miten aiotaanko tähän liittyen sitten miettiä erityisesti, että miten nämä asiakassuhteet pystytään pitämään jatkossa ja sitten toisaalta se, että mietitäänkö, onko tarkoitus miettiä AY:n tarjoamaa näille yritysasiakkaille tai yrityssuhdekumppaneille.
Tapahtuu mitä vaan, että tulee viikkotiedotteeseen ilmoitus siitä, että tiedolla on pikatyöhaastattelut tai että tulee uusi brändätty saunatila, että saisi paremmin linkittyä sen, että tämän tekee AY:n yrityssuhteet, sellainen on olemassa ja siellä toimii semmoinen puku kuin yrityssuuden jaosto, johon voi ihan oikeasti hakea joka vuosi. Ja sitten tuohon yritysten tarjoaman kehittämiset, sitä tehdään jatkuvasti, sitä tehtiin valtavasti viime vuonna. Sillä mennään, mutta jatkuvasti pyritään myös tuomaan niin kuin lisää tämmöisiä erilaisia tapoja, millä yritykset näkyvät. Niin kuin esimerkiksi just tämä pikatyöhaastattelujuttu, mikä nyt tiedolla tehtiin ekaa kertaa, niin voisi olla hyvin esimerkiksi semmoinen asia, mitä voidaan jatkossakin tarjota. Ja mitä muita kysymyksiä sulla oli? Niin asiakassuhteiden ylläpitäminen, nyt on saatu uusia soppareita, niin miten ne? Siis nimenomaan tarkoituksena nimenomaan on kerätä niin kuin vuoden mittaisia yhteistyösopimuksia. Että se ei ole sellaisia kertaluontoisia mainoksia tai tapahtuvaa näkyvyyksiä, vaan sellaista vuotusta jatkuvaa toimintaa, että voidaan aina vuoden lopuksi katsoa, että niin kuin mitä ollaan tehty, miten se onnistuu, haluttaisiko kehittää tätä jollakin tavalla, että ne yhteistyökumppanit säilyy ja voitaisiin kehittää sitä yhteistyötä paremmaksi kuin yksittäisten näkyvyyksien summaksi. Kiitos. Ja Hagreen ja tämän kysymys-vastaus parin aikana sitten viimeiset puheenvuoropyynnöt. Eli Hagreen Pro Arte. Itse asiassa olisin vaan kommentoinut tätä Pietarin vastausta Pilvi Hussin kysymykseen niin kuin vähän tarkentaa omalta osaltani, että siis mun mielestä nimenomaan koposektorin suhteen AY-hallituksen ja sitten Arabian kampuksen yhteistyö on jo tänä vuonna näiden parin ekan kuukauden aikana lähtenyt huomattavasti paremmin käyntiin kuin viime vuonna. Että nimenomaan haluaisin kiittää AY:n hallitusta siitä, että tänä vuonna selvästi tahtotila ottaa myös Arabian opiskelijat huomioon. Ja sitten ehkä niin kuin ennemminkin se olisi just kulttuurisektori ja tämmöinen niin kuin riviopiskelijalle näkyvä toiminta, missä sitten voisi ottaa vielä vähän enemmän sit taas, tai missä ehkä ei ole vielä tapahtunut kehitystä tämän vuoden puolella. Kiitos. Ja sitten Hussi. Jes, tuosta viestinnästä graafisen ilmeen päivittäminen. Vähän lyhyt kuvaus ja semmoista ulkoa, mitä äsken puhuit siitä. Mitä toi oikeastaan sisältää, jos toi sisältää nettisivut, muistaakseni on päivittynyt, ei. Kommentoin silti nettisivuja, ne on tosi sekavat, ne on päivittynyt viimeisen 2 vuoden aikana 2 kertaa ainakin. Graafisen ilmeen sillä päivityksellä siinä puhutaan siitä, kun 2009 on joskus linjattu, minkälaisia värejä ja sun muuta käytetään AY:llä, niin lähinnä se ohjepaperi ei enää niin kuin pidä paikkaansa. Että niitä ei käytetä oikeasti, niin sit idea on niin tehdä mitä nyt käytetään, niin päivittää se. Siis kyse on perusviestinnässä vai? Niin. Et siellä on semmoisia värejä ilmoitettu, mitä ei ole käytetty esimerkiksi. Tälleen. Mä en nyt muista ulkoa niitä, mutta kuitenkin se on niin tarkoitus vaan päivittää 2009 vuoden jälkeen. Onko se sen kokoinen projekti, että se on hyvä laittaa tänne kokonaan omaksi kohdaksi? No, siellä se nyt on, niin en tiedä, olisiko tarvinnut olla. Se on hyvin pieni prokkis. Et se on niinku yhden kuukauden setti, mikä tehdään. Tai oikeastaan todennäköisesti 2 viikon, mutta... Tai viikon. Voitte samalla laittaa ne sivukuntaan. Joo, mahdollisesti. Se on vähän isompi prokkis sitten. Hyvä, kiitos. Ja kun ei äsken enää muita puheenvuoropyyntöjä tullut, niin päätetään aiheesta keskustelu. Ja siirrytään päättämään. Edustajisto merkitsi tiedokseen vuoden 2014 hallitusohjelman nimeltään Yhteinen kampus. Päätetty. Ja päätetään kohden 9 käsittely. Sitten olisi vuorossa kohta 10. Mä mietin, että pitääköhän pitää paussi tätä ennen vai tämän jälkeen. Kannatetaanko paussia? Joo. Pidetään tässä kohtaa 10 minuutin kokoustauko ja jatketaan 18.47 tauolta ja siirrytään sitten samoilla vauheilla kohtaan 10 TTER:n sääntöuudistustyöryhmän nimittäminen. Ja vielä tämän kohan toimintatavoista sen verran, että käydään ekana kuunnellaan, mitä Nikolla on asiasta sanottavaa. Sen jälkeen ennen kuin mennään keskusteluun, niin käydään sitten tarkemmin semmoiset työjärjestysasiat siitä läpi, että miten asiasta päätetään.
Mutta ensin esittely. Niko, ole hyvä. Yes, moro. TTR:n sääntötyöryhmä, tai itse asiassa valiokunta. Ja jos avaan tätä hieman, niin siis ideana on siis, tämä liittyy siihen toimintasuunnitelman hallitusohjelmaprojektiin AY:n avustuskäytäntöjen päivittäminen, missä niin kuin tosi isona osana on AY:n projektiavustukset. Ja ne, jotka oli tuolla Edarin workshopissa, niin pääsi niitä jo miettimään ja huomasi, että niissä on kaiken näköistä jännää. Ja siinä samalla nyt kun mietitään kuitenkin kokonaisuudessa kaikki avustuksia, mitä AY:n alla jaetaan, tai AY:n alla sille yhdistyksille, niin siinä sen takia ollaan haluttu ottaa mukaan myös tämä TTR. Miksi valiokunta tai työryhmä, niin johtuu ehkä siitä, että tämä on semmoinen aika iso asia, niin kuin TTR-asia, että siitä ottaa huomioon monia juttuja, jos halutaan tehdä muutoksia sääntöihin. Sen takia se, että sitä käytäisiin koko Edarin porukan kanssa kesken läpi, niin olisi paljon hankalempaa kuin se, että se käydään pienellä porukalla, käydään juttelemaan niin kuin lahjoittajan kanssa, käydään juttelemaan TTR-johtoryhmän kanssa, niin sitä kautta on niin kuin helpompi miettiä sitä, mitä halutaan tehdä. Mitä tässä on niin kuin haettu, on se, että siellä olisi tosiaan tässä siis kokoonpanossa, että siellä olisi tosiaan TTR-edustusta, ja siellä olisi AY-edustusta ja sitten Edarin edustusta. Ja erityisesti Edarin edustus on tässä tosi tärkeää, koska niin kuin te teette sitten niitä päätöksiä. Yes. Se oli siinä selvä. Kiitoksia, Niko. Ja nyt niin kuin työjärjestysasiana, että niin kuin huomasitte, että esityslistasta, niin määritelmällisesti kyse olisi sitten niin kuin edustajiston valiokunnasta. Voidaan tietysti kutsua sitä ihan miksikä halutaan, mutta että se on niin kuin, mitä on pykälissä sanottu. Ja siinä on tällä hetkellä nyt esityksessä tavallaan tämmöinen kokoonpanon runko. Ja nyt kun avataan keskustelu, niin siinä vaiheessa voitte esimerkiksi vielä esittää tarkentavia kysymyksiä, mutta sitten voitte myös ilmaista itsenne omaa kiinnostustanne tai esittää jotakuta henkilöä sinne tai muuten tehdä niin kuin tähän koko hommaan mahdollisia haluamienne muutosesityksiä. Ja sitten sen henkilövalinnan osalta ehdotan sellaista, että keskustelun aikana määritetään tuon esityksen pohjalta, että mikä on se ryhmän koko ja muu koostumus. Jos siinä on eriäviä ehdotuksia, niin äänestetään ensin niistä, ja sen jälkeen sitten valitaan ne mahdolliset edustajiston jäsenet siihen ryhmään, ja jos halukkaita on paljon, niin sitten järjestetään vaali, jos se on tarpeellista. Onko tästä toimintatavasta tässä kohtaa muita esityksiä? Ilmeisesti ei, joten lähdetään tällä ja avataan aiheesta keskustelu. Pieni hetki. Euro. Euro, pro arte. Ensinnäkin olen hyvin iloinen, että tällaistakin työryhmää ollaan nimittämässä, koska sehän on aina tärkeää katsoa kokonaisuuksia ja että ne täsmäävät siihen, mitä ylioppilaskunnassa tulevaisuudessa tehdään. Ja olen sitä mieltä, että olisi kiva myös, kun tässä on kuitenkin on teknillisen alan edustusta ja kauppatieteen edustusta, niin olisi kiva saada myös taiteen alan edustaja tähän työryhmään, joten esitänkin Pilvi Hussia työryhmän jäseneksi. Hussi. Oi, mikä kunnia. Olenkin erittäin sanotusti super duper kiinnostunut asiasta. Ja just, että saadaan tämä koko aaltolaajuinen näkökulma tähän hommaan mukaan, niin toisi vaan superpussaa. Hyvä, kiitos. Ja Barry Ruut. Kiitos puheenjohtaja. Tosiaan tämä TTR-sääntöuudistukset on, niin kuin Fermi hyvin sanoi, niin aika monimutkainen pallo. Ja tosiaankin mitä itse olen käsittänyt, niin se, että TTR-sääntö edes pystytään muuttamaan, niin vaatii myös sen, että niin siinä ne sääntömuutoksia saadaan pyöräntornin killalta, ei tältä lahjoittajataholta hyväksyntä. Niin mun mielestä sen takia olisi erittäin tärkeää, että jos tämmöinen työryhmä perustetaan, että sillä olisi myös PTK:n edustaja paikalla, ettei käy niin, että työryhmä laatii hirveästi, niin
muutoksia sitten jossain kohtaa ne viedään PTK:lle esitettäväksi, sitten sieltä tulee kommentti, että joo, näistä puolet ei sovi meille, jonka jälkeen se työ on tehty ihan turhaa. Ja mä toivoisin myös, että sä ehkä avaisit pikkusen, että mitä kaikkia asioita tässä olisi tarkoitus muuttaa TTL:ssä, mitkä on niin, niin sanottuja niitä avainjuttuja, mitä nyt halutaan pistää uusiksi ja minkä takia. Ferm, nopea kommentti. Kommentti eka. Tuohon jälkimmäiseen siis. Joo. Sen verran sanoisin, että mitään niin kuin ei välttämättä muuteta, eli se on niin kuin ideaa käydä se keskustelu. Ja mikä on tavoite on se, että niin kuin se miten TTR näkyisi, se näkyisi aaltomaisena juttuna. Ja saako siihen ehdotukseen kommentoida vielä? Ei. No, anna mennä. Joo. Ja mun mielestä ehdotus sen puolesta, että PTK-jäsen olisi osana tätä ryhmää, niin on kyllä hyvä juttu. Otatko sen mukaan tuo pohjaesitykseen vai rupeatko mua toi muu? Mä katson täältä nopeasti, että onko hallitus yhtä mieltä tästä asiasta. Ai se on, kyllä, otan sen. Eli sanokaa vielä täsmällisemmin, että mitä sinne nyt otettiin. Eli voisiko sen kirjata jollain tavoin, niin kuin, että PTK on esittämä, PTK-raadin esittämä edustaja tai joku tämmöinen? Yksi vai useampi? Yksi. Edustaja. Esittäjä. Niin onks Hamilta sieltä muotoilu? Niin. Mikä sun mielestä on hyvä muotoilu? Kyllä mä veikkaan vahvasti, että yksi riittää. Eli otetaan pohjaesityksen. Ja haluatteko nyt hallituksen pohjaan tässä kohtaa myös täsmentää, että montako edustajiston jäsentä siihen halutaan, niin ei tarvitse sitten välttämättä siitä. Mutta onko siitä kysymyksiä, niin kuin ei tiedä kuinka monta on. Mun kommentti ehkä tuohon edustajiston jäsenten määrään, että jos tämä nyt herättää hirveästi mielenkiintoa, niin mun mielestä se olisi vaan hienoa, jos sinne pääsisi kaikki, jotka haluaa olettaa, että se ei tosiaankin tarkoita sitä, että se istuu kohta puoleen edelleen, jolloin se työryhmän työ ehkä vähän vaikeutuu. Mutta siinä, että jos meillä on sanotaan 4-5 halukasta ja tuossa lukee 2-3, niin mun mielestä se, että sinne otetaan ne 2 ylimääräistä, niin ei haittaa yhtään. Itse niin kuin haluaisin pitää alle 10 silloin, niin yleensä keskustellaan on semi ok. No voidaan jatkaa tätä keskustelua kyllä tässä ja katsotaan. Lehtiniemi. Meidän säännöissä määriteltyjen vaalitapojen mukaan, niin meidän pitää sitten tietää tarkkaan, kuinka monta me äänestetään, koska meidän vaalitapa tarvitsee tietää, montako ihmistä me pistetään siihen nimilappuun. Kyllä, olet aivan oikeassa ja juuri näin oli myös tarkoitus toimia. Sitten Satsonov. Joo, ensinnäkin huomio tuohon PTK-edustajan nimeämiseen. Ymmärrän ajatuksen, josta se lähtee, mutta suhtaudun siihen ehkä hieman skeptisesti, koska se on tärkeä sidosryhmä tätä sääntöuudistusta tehtäessä ottaa huomioon myös lahjoittajatahon näkemykset. Mutta jotenkin näkisin, että tämä niinku valiokunta, joka tätä asiaa valmistelee, niin kuitenkin niinku koostuisi sen tahon edustajista, jotka päätöksiä sen asian ympärillä tekee, ja sitten sen kyseisen tahon edustajista ja sitten PTK:n edustaja on tietenkin tärkeä sidosryhmä, mutta pitäisi hassuna sen mukana olla valiokunnassa, eli sinänsä voisin varmaan sitten ottaa omin nimiin tuon hallituksen esityksen. Ehkä myös sellaisena sivuhuomiona se, että jos on mieltäni oikein, niin valiokunta voi kuitenkin esityksen edustajistolle tehdä, jolloin näkisin myös, että olisi hyvä, että edustajiston jäseniä olisi silloin valiokunnassa 4 henkilöä, jos PTK-edustaja sinne tulee, ja tässä kyseisessä kokoonpanossa niin 3 jäsentä, eli jos muotoilen sitä omaa esitystä, niin se on tuo esityslistassa näkyvä 3 edustajiston jäsenellä. Ilman PTK-laisia. Ilman PTK. Ja tässä kohtaa voisin muistuttaa, että helpotatte monien ihmisten päänsärkylääkkeiden ostotarvetta, jos käytätte muutosehdotuslomaketta, jolla nämä samat pystyy tekemään kaikki suoraan kirjallisena. Löytyy tällä hetkellä muun muassa edustajiston Facebook-sivulta, mutta tietysti siellä ei kaikki ole. Milläkään se löytyy helpoiten? Muutosehdotuslomake ja AYY, jos googlaatte, niin se varmaan löytyy ihan kätevästi. Seuraavaksi Kuosmanen. Hurraa, kiitos puheenjohtaja. Kuosmanen fakta. Mielestäni ensinnäkin hyvä, että lähdetään päivittämään näitä sääntöjä ihan ilmiselvistä syistä, kuten siitä, että siellä edelleen lukee TKY. Sen lisäksi mä näen, että nyt kun muutenkin pohditaan näitä avustuskäytäntöjä, niin on hyvä käydä tämä kokonaisuus kerralla läpi. Myös TTR:n osalta
Näen, että kun edustajistosta valitaan ihmisiä tuohon valiokuntaan, niin siellä täytyisi olla kaikki alat edustettuina. Mielestäni se olisi kaikkien etu, koska TTR ei nykyään tue pelkästään teekkarien järjestämää toimintaa, vaan jakaa avustuksia kaikilta aloilta tuleville ihmisille, mikä on erilainen asia. Mielestäni myös 3 edaattoria, eli tämä hallituksen pohja on oikeasti hyvä, koska silloin se ryhmän koko pysyy aika hallittavana ja tiivinä, se pystyy työskentelemään tehokkaasti. Mitä tulee tähän PTK-edustajaan, niin mä ymmärrän tuon näkökulman. TTR-säännöissähän sanotaan, että TTR-säännöistä päättää edustajisto, eli se ei vaadi PTK:lta varsinaisesti mitään formaalia hyväksyntää. Ja koska tämä rahaston toiminta on nimenomaan sellaista, joka tukee kaikkien maatalaisten toimintaa, niin mä näkisin, että silloin ei ole tarkoituksenmukaista erikseen ottaa nimenomaan PTK:lta edustajaa mukaan. Semminkin, kun täällä hallituksen pohjassa on Anu Juvonen, joka toimii itse asiassa myös PTK-sihteerinä. Eli mielestäni tämä asia on jo aika lailla tässä pohjassa kunnossa, ja jos Sasona tätä esittää, niin minä sitten kyllä kannatan. Näin, kiitos. Hyvä, ja sitten Koponen vuorossa. Joo. Ensinnäkin mun mielestä on myös hienoa, että tällainen muutos ollaan tekemässä. Toisekseen haluaisin ilmaista myös kannatukseni Sasonovin esitykselle, ja kolmanneksi esitän Daniel Sasonovia tähän valiokuntaan. Selvä. Kiitos, ja nyt olisi Isaksonin jonossa. Joo, eli Isakson Konergia. Eli ensinnäkin kannatan suorasti sitä, että PTK otetaan mukaan tähän toimintaan lahjoittavana tahona. Se on kuitenkin se, että jos mennään sääntöjä muuttamaan, niin toisin kuin Kuosmanen kertoi, että säännöt lukisivat ainoastaan edustajisto muuttaa, niin edustajisto muuttaa lahjakirjaa lukien. Lahjakirjassa lukee lahjoittava taho, ja jos lahjakirjaa rikotaan, niin se tarkoittaa suoraan sitä, että PTK ry, joka on lahjoittaja, niin voi vaatia takaisin näitä rahoja, jolloin silloin mun mielestä on ihan totaalisen typerää jättää se lahjoittava taho pois tästä toimikunnasta. Toiseksi tuolta tuli ideana, että Anu Juvonen toimii myös PTK-sihteerinä, mutta hän on vain PTK-sihteeri, hän ei ole PTK-jäsen. Eli miten tämä komppaa tässä ideassa? Toinen itse asiassa juttu. Säännös lukee tällä hetkellä TKY, mutta se juridinen seuraaja on AY, eli käytännössä puhutaan silloin, kun silloin puhutaan kosmetiikasta. Tätä kosmetiikkaa on selvitetty 2008-2009. Silloin on päädytty selkeästi siihen, että ainoa asia, mitä sääntöihin voidaan muuttaa, on kosmeettinen asia, koska kyseessä on lahjoitus suoraan tietyltä yhdistykseltä, jota sitoo ensinnäkin TTR-rahaston säännöt, tämän jälkeen lahjakirja, joka on allekirjoitettu TTEY:n ja TKY:n toimesta, ja säässä lahjakirjassa mainitaan vielä TTEY:n säännöt, jolla ne on joskus lahjoitettu TKY:lle. Eli on vähän tällainen, että miksi tuhlataan aikaa, resursseja ensinnäkään tähän koko toimintaan, jos tätä on tutkittu jo 2 kertaa ja todettu, että voidaan tehdä vain kosmeettisia juttuja. Tähän menee kuitenkin, tuonnekin on nimetty 2 esimerkiksi AY:n työntekijää, siellä on Juvonen ja Penttinen. Sitten siellä on hallitustoiminta ja Nikoferm. Minkä takia me käytetään hirveän määrän resursseja ja samalla resursseja myös rahaa tähän toimintaan, josta on se tutkittu jo aikaisemmin. Onko hallitus tehnyt kotiläksyjä aikaisemmin tämän asian suhteen, että miten tämä homma on alun alkaenkaan tehty joskus muinoin ja miten tätä lähdetään nyt tekemään? Fermin nopea vastaus. Itse kanssa olen jutellut siis näiden 2009 olevien henkilöiden kanssa, tai lähinnä henkilö, mutta joka tapauksessa silloin päädyttiin siihen, että se ei ole nyt oikea aika tehdä muutoksia. Ja niin kuin mahdollisesti niin kuin tällä hetkellä mun mielestä voi olla oikea aika. Hyvä, kiitos. Ja Salminen. Kiitos, Salminen Fakta. Ilmoitan, että olen käytettävissä ja kiinnostunut osallistumaan tähän työryhmään ja valiokuntaan. Selvä. Kiitos. Ja Laak. Kiitos, puheenjohtaja. Tämä äsken vaikutti menevän tämä keskustelu kovasti ja vähän niin kuin luisut johonkin keittiön juridiikan puolelle ehkä. Ja mä en nyt tiedä, että kuinka moni edustajiston jäsen on tehnyt kotiväksynsä, mutta mä voin ainakin tunnustaa, että mä en ole. Että niin kuin ihan näillä eväillä, niin musta ei tullut mukavalta lähteä äänestämään siitä, että millä perusteella tämä kombo tehdään, jos täällä on niin täysin jotenkin eri tietoja siitä, että mikä se järkevä peruste nyt on. Että olisin itse esittämässä tämän asian pöytäämistä, se on tosi tylsää, mutta että jos niin kuin, olisi mahdollista seuraavaan kokoukseen saada jotenkin täysin vettä pitävä tulkinta siitä, että miten tämä on
mutta mietit vielä, että haluatko. No, sitten mietin vielä. Joten Fermin nopea vastaus. Se, miksi on nyt, ollaan haluttu nyt ottaa tämä esiin jo, niin johtuu siitä, että kun tässä halutaan ottaa kaikki osapuolet huomioon, esimerkiksi just PTK ja TTR, että jos me aletaan pitkittää tätä prosessia, niin silloin me ei saada tänä vuonna tätä loppuun. Ja siis nyt ei ole tarkoitus tehdä mitään muutoksia, sääntömuutoksia vielä, vaan aloittaa se keskustelu siitä asiasta. Ja jos me edelleen pitkitään, niin kaikki asiat pitkittyy eteenpäin. Seuraavana vuorossa Kuosmanen, sen jälkeen Euro ja Lehtiniemikö se oli, mutta Kuosmanen ensin. Kiitos. Ehkä ensimmäisenä tuohon Laakin kommenttiin, niin mä ymmärrän että tämä saattaa aiheuttaa hämmennystä ja itse asiassa juuri siksi, että se aiheuttaa hämmennystä mun mielestä on paikallaan tämä valiokunnan perustaminen, koska sen tehtävä nimenomaan on saada selvyys siihen, että minkälaiset asiakirjat tässä vaikuttaa, mitä mahdollisesti halutaan, että TTR:n säännöissä tulevaisuudessa lukee, millä tavalla niitä on järkevää muuttaa. Mä niin hetkeäkään epäile, etteikö tämä työryhmä niin tuolla kokoonpanolla, mitä tuolla esitetään, ja sitten niiden mainioiden edustajista jäsenten myötävaikutuksella, jotka sinne ryhmään päätyy, kykenisi käymään kaikkia oleellisia asioita, mitkä tähän vaikuttaa läpi, ja ottamaan huomioon myös PTK-tahtoa. Mun mielestä on tärkeää, että ennen kaikkea edustajistolla on valtava painoarvo tässä sääntöuudistusvaliokunnassa juuri siksi, että se on kuitenkin edustajiston päätettävissä se asia loppuviimeiseksi, ja se takaa mun mielestä sen edustajiston kyvyn osallistua ja olla mukana siinä prosessissa, jotta se päätöksenteko on sitten lopulta helpompaa. Kiitos. Ja Euro. Euro pro arte. Oletteko te ollut jossain työryhmässä joskus? Koska mä oon ollut tosi monessa työryhmässä. Mun mielestä se on tosi ikävää, kun työryhmän toiminta on hirveän hidasta, jos on liian laaja. Ja jos tää on kuitenkin sellainen työryhmä, jonka on tarkoitus olla sillä suhteellisen avoin siitä, että mitä he tekee, ja heidän on tarkoitus kommunikoida tahojen kanssa, jotka ovat relevantteja työryhmän toiminnalle, ja sitten loppuviimein he eivät päätä mitään. Onko tämä nyt siis edustajista? Niin, että jos mä oon niinku käsittänyt näin, niin oikeastaan mä en niinku käsitä, että miksi me nyt jotenkin ollaan sitä mieltä, että se alkuperäinen hallituksen pohja oli jotenkin väärä, tai se, että jos siellä on tahoja, jotka ovat läheisesti tekemisissä toisten tahojen kanssa ja osaavat varmaan puhua, niin en ymmärrä, että miksei se olisi hyvä. Selvä, kiitos. Ja Lehtiniemi. Kiitos puheenjohtaja. Laakin puheenvuoroa hyvänen jatkoen, niin sen sijaan, että pöydätään, niin haluaisin nostaa myös esille mahdollisuuden, että jos palautetaan sitä ihan vaan valmisteluun, koska jos me tämä pöydätään, niin tämä tulee samanlaisena takaisin. Jos me palautetaan tämä valmisteluun, niin se antaa hallitukselle mahdollisuuden tuoda meille muutettu esitys, jos he löytävät lisäselvittelyssä jotain mahdollista muutosta tähän. Ja tässä puheenvuoroja kuunnellessani ja vakuuttuneena siitä, että ja Iisaks on selvästikin tehnyt kotiläksyjään ja lisävoimina se, että hän on myös TTR johtokunnassa, eli tietää TTR:stä jotain, ajattelin esittää häntä tuohon työryhmään, mikäli se perustetaan. Onko Lehtiniemi äänivaltaisena? Muutos. Ja tosiaan Lehtiniemi ei tässä kohtaa kokousta ole äänivaltaisena, mutta puhevaltaisena, että muistetaan tämä. Olikohan Bäriruutilla tähän, se oli joka tapauksessa puheenvuoropyyntö seuraavana jonossa. Joo, voi. No jos mä saan sanoa sen, niin tosiaankin mikäli Lehtiniemi ei tosiaan pelkää puheenoikeudella voi esittää Isaksonia, niin olen valmis ottamaan tämän ehdotuksen omiin nimiin ja samaan hengenvetoon voisin todeta, että niin Lehtiniemi itse useita vuosia säätötoimikunnassa istuneena on varmasti juuri se varmistamaan, että niitä sääntöuudistuksia, mitä tehdään, niin ne menee oikein, eikä astuta kenenkään varpailla ja saadaan hyvät lopputulos. Joten ehdotan myös Iiro Lehtiniemiä työryhmän jäseneksi, mikä ihan on käytettävissä. Olen käytettävissä. Selvä. Mut et ehdottanut palauttamista valmisteluun. Selvä. Hyvä. Ja olikohan sitten seuraavia puheenvuoroja? Ainakin Laako oli siellä aikaisemmin, joo. Ja kiitos, hyvää keskustelua kuunneltua, niin olen täysin vakuuttunut siitä, että ei kannata pöydätä, vaan käännyn tämän Sasonovin ehdotuksen kannalle, että täällä on selkeästi niin noheviä ja innokkaita keittiöjuridiikan harrastajia, että meillä on koossa oikein hieno työryhmä tässä kohta, ja he voivat sitten setviä tämän tilanteen kuntoon. Hyvä. Ja Sasonov. Hyvä, että Laake jatkanut tätä pöytäämisesityksensä eteenpäin viemistä, koska tosiaan juuri tätä keittiöjuridiikkaa välttääkseni, niin mun mielestä on tärkeää, että tämä työryhmä perustetaan tai valiokunta perustetaan, koska
koska toivon, että sitten se valiokunta myös tuo niitä erilaisia tulkintavaihtoehtoja, jotka juridiikassa ei aina ole niin yksiselitteisiä, vaan ne voi olla aika moniselitteisiä, jotta ne tulee tavallaan tällaisen niin kuin työryhmän valmistelemina, eikä sillä tavalla, että kukin edustajisto tekee keittiön juridiikallaan ne kotiläksynsä, vaan että tässä tavallaan niin kuin päästään siihen, että otetaan niitä erilaisia tulkintavaihtoehtoja huomioon, että ne voidaan sitten mahdollisimman perustellusti edustajistolle esittää. Kiitos. Ja Kuosmanen. Onko vielä nopea reiteraatio siitä, mitä sanoin aiemmin? Olisi erittäin suotavaa, että edustajiston jäsenistä olisi kaikki eri alat edustettuina. Eli mä kaipailisin esimerkiksi kylttereiltä nyt jonkinlaista nousemista tähän tilanteeseen, että teiltä löytyisi myös joku, joka olisi halukas tuonne porukkaan. Mun mielestä se olisi kaikkien etu, että tässä on laajalla. Kiitos. Se Toivanen. Joo, kiitos. Ensinnäkin haluaisin sanoa äänenmyöhtä kannattaa tässä sanomin ehdotusta tästä, että pysytään tässä alkuperäisessä esityksessä ja ehdotan samalla myöskin tähän työryhmään tai valiokuntaan jäseneksi Miikka Kerrasta. Anteeksi? Ehdotan Miikka Kerrasta tähän, mikäli nyt päätetään tällainen perusta. Joo. Ja Bäriruut. Ihan sellainen tarkennus, että niin kuin tuossa aikaisemmin Fermi ilmoitti ottavansa mun esityksen PTK-jäsenistä pohjaa, niin onko se edelleen pohjassa vai onko se otettu sieltä niin pois? Tällä tietoa se on siellä pohjassa ja sitten on esillä myös tämä Sasonovin esitys tästä hallituksen ensimmäisestä pohjasta. Asiakunnassa. Ja onko enää puheenvuoropyyntöjä? Ilmeisesti ei, joten päätetään aiheesta keskustelu. Ja nyt sitten käydäänpäs läpi, että mitä meillä on esitetty. Eli hallitus otti nimiinsä sen, että siihen otettaisiin kokoonpanoon yksi PTKRY:n edustaja. Mutta siihen ei vielä tullut hallituksen pohjaan nyt sitä edustajiston jäsenten lopullista määrää. Edelleen oli 2-3. Pidetään sille. Kuinka monta tässä on nyt? Niin, koska me ei voida vaalia esimerkiksi pitää, ellei me tiedetä sitä. Pitääkö se koeäänestyttä? Siellä on kolme. Se on hallitukselta eksplisiittistä esitystä, onko se 2, 3, 5 vai 7? 3. Onks vain? Okei, okay. 3. Noin, hyvä. Ja tällä hetkellä mun listoissa kiinnostuksensa ilmaisseita tai esitettyjä on Hussi, Sasonov, Salminen, Isaksson, Lehtiniemi ja Keränen. Ja toisaalta muistutan myös, että kun on vaali kyseessä, niin ketä tahansa voi äänestää. Ja lähtökohtaisesti. Joo, mutta eli nyt ehdotan työjärjestysasiana niin, että ensin äänestetään hallituksen ja Sasonovin ehdotusten välillä ja arvatenkin näyttää siltä, että vaali halutaan pitää, niin sen jälkeen järjestetään vaali. Onko tähän mitään sanottavaa? Ei. Päätetään tämä toimintatavaksi. Ja nyt kaivakaa äänestyslaput esiin. Onhan kaikilla siniset ja punaiset laput. Ja ensimmäiseksi katsotaan, että tuleeko koeäänestyksellä kyllin selvä tulos, ja jos se ei tule, niin sitten otetaan ääntenlaskijat eteen. Ja sanotaan niin, että hallituksen esitys on sininen, eli tämä esitetty kokoonpano, yksi PTKRY:n edustaja ja 3 edustajiston jäsentä. Ja punainen on Sasonovin esitys, eli FERM puheenjohtajaksi Kangas Juvonen TTR:n edustajiksi ja 3 jäsentä edustajistosta. Onko kaikille selvää, mitä äänestetään ja miten äänestetään? Selvä. Laput ylös nyt. Ja ääntenlaskijat eteen, kiitos.
paperia. Otetaan tuosta tuommoinen, kellä joku valkoinen äänestyspaperi. Olisiko siinä edessä sellaisia valkoisia äänestyspapereita, mitä voitaisiin ottaa tässä vaiheessa? Ja tehdään nyt seuraavaksi niin, että otetaan aina yksi väri kerrallaan, ettei me ääntenlaskijoilla aivot solmuun. Ja kumpikin ääntenlaskija itsekseen myös laskee sitten, että paljonko kumpaakin kannatetaan. Ja ensimmäisenä otetaan hallituksen pohja, sininen lappu ylös, kiitos. Hyvä. Kiitos. Ja punaiset laput ylös. Ilmoittaako äänenlaskija Kuosmanen vaikkapa tuloksen? Ja varmaan tyhjiä. Onko tyhjiä? Ei, hyvä, kiitos. Yes, kiitos. Sininen eli hallituksen pohja 21, punainen sasonomi esitys 20. Muistiko äänenlaskijat itse äänestää? Kyllä, ja laskee oman äänensä vielä. Hienoa. Eli sininen 21, punainen 20. ...42. No niin. No, ilme... Olisiko nimen huuto, jonka jälkeen kunnolla jää? Suljetko huutoa? Mutta tässähän ei ole kukaan niin kuin... Tunnustaako kukaan jättäneensä äänestämättä? Olisiko nimen huuto? Otetaan nimenhuuto. Kuopan Aksel. Läsnä. Virtanen Eino. Paikalla. Haakeen Larissa. Läsnä. Pussi Pilvi. Täällä. Eero Laura. Olen täällä. Keränen Miikka. Olen. Rekola Roope. Paikalla. Toivonen Heini. Paikalla. Isojärvi Niko. Paikalla. Helanimi Aleksanteri. Paikalla. Helanimi Katariina. Läsnä. Heidi ja Lauri. Paikalla. Hyytiäinen Riku. Salminen Ilmi. Paikalla. Kuosmanen Pia. Paikalla. Sauli Nikolas. Paikalla. Luoranen Juho. Paikalla. Rane Henna. Paikalla. Rauhala Jaakko. Paikalla. Niisakson Jari. Paikalla. Pyrynen Heikki. Paikalla. Sperling Ella. Paikalla. Laak Noora. Paikalla. Bärirut Hamilkar. Paikalla. Rossi Saana. Paikalla. Peltola Lauri. Paikalla. Öhman Joonas. Paikalla. Haakstrom Johanna. Paikalla. Holmo Andreas. Paikalla. Sauli Mikael. Paikalla. Honkanen Elina. Paikalla. Lundeen Laura. Paikalla. Ropponen Artturi. Paikalla. Hassinen Reetta. Paikalla. Niemeläinen Mikko. Paikalla.
Sasun Daniel. Paikalla. Koponen Heikki. Paikalla. Jokinen Emmi. Paikalla. Tietäväinen Joonas. Paikalla. Virtanen Erkka. Paikalla. Sarjo Antti. Paikalla. Penttilä Riku. Paikalla. No niin. En epäile ääntenlaskijoiden kykyä laskea ääniä, mutta sanotaan, että koska tilanne on himppasen tiukka, niin edustajiston työjärjestyksen 18. pykälässä todetaan, että jos äänestys on toimitettu muulla tavalla kuin nimenhuudolla tai suljetuin lipuin, on äänestys toimitettava uudelleen nimenhuudolla, mikäli vähintään kaksi edustajiston jäsentä sitä vaatii tai puheenjohtaja katsoo sen selvyyden vuoksi tarpeelliseksi. Joten katson nyt, että selvyyden vuoksi se on tarpeellista tehdä, joten suoritetaan äänestys uudelleen nimenhuudolla. Siellä varmaan äänestyksiä ottaa ylös. Ja nyt vielä ennen äänestyksen aloittamista niin täsmennetään niin, että nyt jaa on sininen, eli hallituksen pohja, ja ei on punainen, eli tämä Sazonovin esitys. Onko kaikki ymmärtänyt? Tästä lähtee. Ei vielä. Tai ei vielä. Huomaan, Aksel. Sanokaa jaa tai ei. Jaa. Virtanen, Eino. Jaa. Näytä se lappu kanssa. Haagreen Larissa. Ei. Pussi Pilvi. Ei. Euro Laura. Ei. Keränen Miikka. Ei. Rekola Roope. Ei. Toivonen Heini. Ei. Isojärvi Niko. Ei. Helaniemen Aleksanteri. Ei. Helaniemen Katariina. Ei. Heiliö Lauri. Ei. Hyytiäinen Riku. Ei. Salminen Ilmi. Ei. Kuosmanen Pia. Ei. Saulinen Nikolas. Jaa. Luoranen Juho. Jaa. Rane Enna. Jaa. Rauhala Jaakko. Jaa. Iisakson Jari. Jaa. Hynynen Heikki. Jaa. Sperlin Ella. Jaa. Laak Noora. Ei. Bärenu Hamilkar. Jaa. Rossi Saana. Jaa. Peltola Lauri. Jaa. Öman Joonas. Jaa. Haakström Johanna. Jaa. Holm Andreas. Jaa. Sauni Mikael. Jaa. Honkanen Elina. Jaa. Lundell Laura. Ei. Ropponen Artturi. Jaa. Hassinen Reetta. Jaa. Niemeläinen Mikko. Jaa. Sazonov Daniel. Ei. Koponen Heikki. Ei. Jokinen Emmi. Ei. Tietäväinen Joonas. Ei. Virtanen Erkka. Jaa. Sarjo Antti. Ei. Penttilä Riku. Ei. No niin, katsotaanpa uudelleen sitä työjärjestystä. Ilmoita ihmeessä. Kyllä, äänet menivät tasan 21-21.
Arpa taisi olla. Vittu. Koko rahan show. No niin. Selvä. Sitten saadaan jännitystä kohkorahan edessä. Pykälässä 18 työjärjestyksessä todetaan myös, että äänten mennessä tasan päätöksen ratkaisee arpa. Joten päästään pitää arpajaisetkin tässä vielä. Onko meillä arpalippuja? Paljon meillä on noita. Pystytäänkö me siitä? Miten se arpa pitää suorittaa tässä? On sanottu edustajiston työjärjestyksessä myös, että tämmöisissä asioissa, kun meillä puheenjohtaja ei sitten ratkaise, niin sitten se on arpa. No, tuleeko meillä enempi äänestyksiä? Tämä yksi. Ei tule. Toimitaan nyt niin, että meillä on kaksi arpalippua ja pääsihteeri kirjoittaa niihin jaa ja ei. Voidaan sitten lopuksi tarkistaa, että niissä myös niin luki. Mä vahdin pääsihteeriä. Kukas me otetaan tänne niin kuin, pitääkö ottaa joku? Käykö kaikille, että otetaan kameramies vaan nostamaan arpa? Hyvä. Ei. Ja voit vielä siellä toisessa lukea jaa, voit näyttää sinne. No niin, sehän oli melkoista. Kokoonpano on FERM-puheenjohtaja Voittokangas ja Anu Juvonen TTR:n edustajina. Kolme edustajiston jäsentä ja sihteerinä Kati Penttinen. Ja todetaan tämä päätetyksi ja siirrytään vaaliin. Ja työjärjestyksen 19 pykälän mukaan niin voitaisiin toimia ilman äänestystä, mutta se ei tällä kertaa näytä olevan mahdollista. Milloin valittavia on useampia kuin yksi, käytetään henkilökohtaista ja suhteellista vaalitapaa ja vaalissa käytetään aina suljettua lippuäänestystä. Ja henkilökohtainen vaali toimitetaan ilman vaaliliittoja. Vaalissa äänet merkitään vaalilippuun merkittyjen ehdokkaiden kesken siten, että ensimmäinen ehdokas saa yhden äänen, toinen puoli ääntä, kolmas yhden kolmasosan ja niin edelleen. Eli nyt kun meillä on kolme paikkaa valittavana, niin lappuun voi kirjoittaa kolme nimeä, joista ensimmäinen saa yhden äänen, toinen puoli ja kolmas saa yhden kolmasosa äänen. Eli tässä on tulossa ääntenlaskijoille lisää hupia. Ja toimitaan kohta niin, että pääsihteeri lukee nimet, toinen ääntenlaskija antaa täältä lipun. Kirjoitatte äänestyslappuun sen maksimissaan kolme nimeä. Ja sitten toinen ääntenlaskija on ylhäällä kangaskassin kanssa keräämässä äänestyslipukkeet sinne. Ja sen jälkeen voitte poistua salista huilailemaan. Ja suosittelen, että merkitsette niin, että laitatte yksi. Ups.
merkitsette näin, niin ette voi tulla väärin ymmärretyiksi. Jos jätätte numerot merkkaamatta, niin ne luetaan tässä järjestyksessä. Ja nimet, joita tähän mennessä on nostettu esiin. Onko se siellä kaikki? Hyvä. Kirjoitan silti. Noin. Onko vaalin suorittamistavasta nyt kysyttävää? Onko mahdollista äänestää vain yhden? On. Eli maksimissaan 3 nimeä lappuun. Mutta ei, mikään ei määrää, että pitää laittaa vain tai niin kuin 3 nimeä. Hyvä. Tämähän on hauskaa. Mitä? Joo. Saako se yksi ne 3 ääntä? Se joka tapauksessa saa vaan sen yhden pisteen, mutta tietysti silloin sillä on niin kuin muihin verrattuna enemmän painoarvoa. Muuta kysyttävää? Ilmeisesti ei, joten pyydetään ääntenlaskijoista toinen tänne alas ojentelemaan lippuja. Ja kelpaako kangaskassi äänille? Ja sitten toinen ääntenlaskija ottamaan tämän hienon AY-kassin äänien keräämistä varmaan. Kolmea henkeä oltiin ilmeisesti valitsemassa, niin äänijärjestyksessä eniten ääniä saivat Pilvi Hussi 14.3, Miikka Keränen 14 sekä Jari Isaksson 13. Muiden ääniä saivat Daniel Sasonov 10.5, Ilmi Salminen 8.5, Hamilkal Bäriruuth 2.3 sekä Eino Virtanen 2. Hyvä. Kiitos ääntenlaskijat. Eikö Lehtinen saanut ensimmäiskään? Hetkinen. Se jäi sanomatta. Pahoittelen, on laskettu, mutta unohtui listauksesta. Eli Lehtiniemi ei kuitenkaan siis ollut 3 kärjessä. 9,833. Noin. Hyvä. Sitten kaivataan paperit vielä esiin, niin saadaan tämä kohta loppuun. Näin. Joten näiden äänestysten pohjalta päätökseksi on muotoutunut. Edustajisto päätti perustaa valiokunnan TTR:n sääntöuudistustyöryhmä tehtävänä valmistella TTR:n sääntöjen uudistamista ja valitsi työryhmään seuraavat henkilöt. Niko Ferm, puheenjohtaja, Voitto Kangas, Anu Juvonen, TTR:n edustajina ja edustajiston jäseninä Pilvi Hussi, Miikka Keränen sekä Jari Isaksson sekä sihteerikseen Kati Penttisen. TTR:n sääntöuudistustyöryhmän toimikausi on vuoden 2014 loppuun asti ja se raportoi edustajistolle viimeistään toimikautensa päättymistä seuraavassa edustajiston kokouksessa. Päätettäneen päätetty. Päätetään kohdan 10 käsittely. Huvia koko rahan edestä. Sitten siirrytään kohtaan 11. Lähetekeskustelu kulttuurisektorin yhteisestä tahtotilasta. Haavisto, ole hyvä. Oliko kuminauhaa siinä? Pidän samanlaista asennetta kuin tuo meidän Pietari noissa aikaisemmissa kommentteissa. Näin. Okei, eli siellä hallitusohjelmassa oli tämä kulttuurin tahtotila. Oletko tämän napsuttimen? Projekti, ja haluttiin tuoda sen tähän heti lähetekeskusteluun,
sen takia, että se lähtee nyt vauhdikkaasti liikenteeseen tässä samoin tein ja halutaan siihen edustajiston mielipiteitä myös ottaa huomioon, eli se tulee sinne seuraavaan workshoppiin Edarille, mutta että kartoitettaisiin tässä nyt jo vähän niitä näkemyksiä, mitkä on semmoisia asioita, mistä tulisi ainakin keskustella. Ja mulla on tässä nyt ekaksi nämä samat slaidit, mitkä teille jo tuli, ne 4 kappaletta. Voin avata niitä vähän enemmän ja sen jälkeen mulla on lappukysymyksiä siitä, että miten tässä tulisi edetä ja mitkä on semmoisia kysymyksiä. Elikkä jokaisella varmasti on mielipide tästä kulttuurisektorin tulevaisuudesta, niin ajatuksena on nyt se, että mä lapuilla kysyn niitä, että mitkä on semmoisia asioita, mitkä herättää, niin kun, mistä ollaan eri mieltä, ja sitten siellä workshopissa sitten käydään tätä keskustelua. Eli tämä nyt vaan on tämmöisenä starttina sitten tähän prosessiin. Ja mä ajattelin myös, että mä vedän tämän koko juttuni tässä niin kun yhteen spiikkiin, ja sitten sen jälkeen Kalle saa antaa puheenvuoroja. Niin tiedätte, että ei pysähdytä jokaiseen lappukysymykseen sit nyt vielä kertomaan niitä kaikkia näkemyksiä. Joo, ja miten tämä toimii? Näin. Eli tämän projektin tavoitteena tai tarkoituksena on siis ylipäätään tuoda niin kuin laajempaan keskusteluun kulttuurisektorin tavoitteet tai mitä me ollaan tällä niin kuin yhteisesti halutaan ajaa, varsinkin tietysti niin kuin yhteinen kampus huomioiden, niin se on tällä hetkellä sen takia ajankohtaista. Ja halutaan tuoda tätä niin kuin ensinnäkin just edustajistolle keskusteltavaksi, sitten meidän vapaaehtoiset ja neuvosto ja muut tämmöiset tahot. Eli ajatuksena on siis se, että käydään tässä niin kuin maalis-huhtikuun aikana erilaisia workshoppeja ja järjestetään erilaisia tapaamisia aiheen ympärille, että minkälaisia ajatuksia tästä herää. Ja niin kuin mun tai meidän, mistä nyt pitääkään sitten puhua tässä, niin se ensisijainen tarkoitus on vaan, niin kuin, tai vaan ja vaan, vaan nimenomaan saada jengi keskustelemaan tästä aiheesta ja keskenään ja niin kuin yhdessä. Mutta koska tietysti joku niin kuin lopputuloskin tai tuotos pitää olla, jotta siitä on niin kuin pidemmälle merkitystä, niin mun ehdotus on se nimettäväksi selvitykseksi kulttuurisektorin tämänhetkisestä tahtotilasta tai siitä, mitä niin kuin tämä porukka tässä näkee. Mutta siitä vielä lisää noissa lappukysymyksissä. Jes, enköhän mä noin käynyt. Tässä vielä tarkemmin oli tästä prosessista. Eli nyt lähetekeskustelussa noita, että mitkä on niitä ensinnäkin hajontaa aiheuttavia kysymyksiä. Ja sitten tiedoksi tämä tapa, eli niin kun tiedonkeruuta tapaamisia workshoppeista maalis-huhtikuussa tulossa ja sitten sinne Edarin seuraavaan workshoppiin, sitten edustajistolle. Ja tosiaan tarkoitus saada jo ennen kesälomia homma pakettiin, että katsotaan miten käy. Ja tuossa on nyt nuo tahot, mitä me ollaan ajateltu, että ainakin olisi hyvä saada tästä keskustelemaan. Ja sitten jos tähän on lisäyksiä tai kommentteja, niin otetaan ne kanssa sitten viimeisenä. Mutta sitten mennään mun kyssäreihin, lappukyssäreihin. Mulla on ensin 2 tästä prosessista. Ensimmäinen on se, että saako tästä lopputuotoksesta olla erilaisia mielipiteitä. Eli tämä tarkoittaa sitä, että jos tuodaan sitten tänne loppujen lopuksi joku paperi tiedoksi tai muuta, niin pitääkö sen olla niinku semmoinen, että kaikki nämä tahot, jotka on keskustellut, on niinku samaa mieltä, vai saako se olla sellainen, että siinä tuodaan vaan kattavasti esille ne, että minkälaisia näkemyksiä meillä tällä hetkellä on, jotta se niinku ajaisi sitä tarkoitusta siinä, että voidaan niinku isosti keskustella niistä eri näkemyksistä, eikä olla ihan silleen vaan kattotasolla. Niin mitä mieltä lapuilla olette tästä? Saako olla erilaisia mielipiteitä? On niinku että se on niinku sininen kyllä. Sininen saa olla vahva, mielipiteitä. Ei tarvi olla. Okei, okay, nice. Kiitos. Ja riittääkö, että siitä tulee siis niinku selvitys, mikä tulee Edarille sit tiedoksi, kun se on. Eli tulee se workshop Edarille, mistä tässä käydään ja sit muuten käydään tätä niinku noiden tahojen kanssa, mitkä tuossa oli lueteltu, tai sitten jos teille tulee lisää,
Ja sitten sen jälkeen tulee sitten, kun meillä on tehty tämä, että hei, tämmöinen keskustelu me käytiin ja bla bla bla, tämä oli nyt tämä, niin että se tulee sitten tänne niinku tiedoksi. Olisi vaihtoehto siinä. Niin siis, että niin. Niin. Edari ei päätä mitään, eli tänne tulee vain jotain tiedoksi. Tämä kysymys. Että siis tässä mun ajatuksena, miksi mä halusin tuoda tän, on just se, että ylipäätään prosessin tarkoituksena tai tämän hankkeen tarkoituksena on niin kuin tuoda esiin näitä eri näkemyksiä, eikä niin kuin, tavallaan tehdään niinku semmoisia päätöksiä, mitkä sitois välttämättä tulevien toimijoiden käsiä, tai niinku se ei ole semmoinen, tai enemmän tämmöinen niinku keskustelun herättämisprojekti. Sen takia mä itse ehdotan, että se tulee niinku tänne sit tiedoksi, että mitä tässä, mitä kaikki erilaista nousee. Okei. Okay. Yes. Sitten päästään hauskempaan osuuteen. Mulla on tässä 8. Yes, mulla on 8 tämmöistä niinku tähän kulttuuriin liittyvää kysymystä, mistä varmaan niin kuin olisi kiva keskustella sit niissä workshopeissa. Ja tätä mä nyt haluan tuoda ne tähän heti ensinnäkin, jotta teillä on parempi käsitys siitä, että minkälaisia teemoja tässä on tulossa, mutta myös, että mä näen, että onko näistä jotkut semmoisia, että kaikki on jo samaa mieltä, että tästä ei tarvitse enää keskustella. Okei, eli näiden seuraavien kysymysten tarkoituksena on antaa vähän taustatietoa siitä, että mitä tullaan käsittelemään prosessissa, eikä että niin kuin me tässä nyt päätetään mitään. Elikkä ensimmäisenä, onko teidän mielestä kulttuurinen muutos jo tapahtunut aallon myötä vai pitäisikö meidän muuttua enemmän? Sanokaa, jos nämä epäselviä. Mä nyt yritin niin kuin laittaa tähän vain niin kuin sen toisen näkökulman, että voisi vastata, että kyllä on tapahtunut jo tarvittava muutos. Niin se on. Joo. Joo, okei. Okay. Eli haluatko ehdottaa, mitkä on kysymykset? Ensin, että onko kulttuurinen muutos tapahtunut aallon myötä, ja sitten seuraavaksi, pitäisikö muuttua enemmän? Okei. Okay. Ensimmäinen kysymys, onko kulttuurinen muutos tapahtunut aallon myötä? Laput ylös nyt. Eli tässä tasan. Oli hajontaa. Ja sitten toinen kysymys, pitäisikö muuttua enemmän? Alrighty. Sitten, onko vanhojen kulttuureiden merkitys tulevaisuudessa pienempi kuin nyt? Ja tää, mä kerron taustatiedoksi, että me suunniteltiin näitä, niin me miettii, että se voisi olla, että pienempi kuin nyt, yhtä suuri kuin nyt vai suurempi kuin nyt. Mutta jotta tässä on jotain joku järki tässä kysymyksessä, niin tämä on nyt tässä muodossa. Eli että onko vanhojen kulttuureiden merkitys tulevaisuudessa pienempi kuin nyt? Luullaan, että se on, kun se on tässä muodossa esitetty tämä kysymys. Voidaan mennä myös suoraan skipata tämä ja mennä seuraavaan. Nämä nyt on vaan tällaisia niin kuin, tähän silleen, pohjatiedoksi. Jos joku haluaa tähän äänestää jotain, niin voi nostaa. Ei, mennään seuraavaan. Voitte äänestää myös valkoista, jos ette osaa ottaa minkäänlaista kantaa. Nämä ei ole nyt, voidaan yrittää mennä vähän nopeammin, ettei mietitä niin paljon. Yes. Vähän sama, yhdistääks tarpeeksi? Selvä, ei. Okay. Uusi opiskelija tulee kouluun, tuleeko sinulla ensisijaisesti aaltolainen vai joku muu? Valkoinen. Nice. Hyvä. Kuuluisiko AYY:n olla nykyistä, eli niinku tämän hetkistä tilannetta enemmän tukeva eikä tekevä? Sitten tukeva. Alrighty. Kyllä. Palvelaako nykyinen vapaaehtoiskenttä eri alojen tuomista yhteen?
hajontaa. Syntyykö opiskelijakulttuuri ensisijaisesti AYY:n toiminnalla? Ei. Selvä. No niin, ne oli siinä. Siinä oli mun kyssärit ja nämä on niinku niitä aiheita, mitä sit tullaan käsittelemään näissä keskusteluissa. Onks punainen nyt niinku uhkaa? Tää ei tarvitse vastata. Tää oli mun loppukevennys. Mut joo, tässä oli mun kyssärit. Nämä on niinku niitä, varsinkin noin, missä oli hajontaa, niin mistä olisi hyvä keskustella niissä. Kiitos mun puolesta. Hyvä, kiitos Jenni. Avataan aiheesta keskustelu. Nyt voi vielä tässä kohtaa sitten esittää kommentteja tähän prosessiin. Toivonen. Kiitos Toivonen. Olisin kysynyt täällä, mitä tämän selvityksen jälkeen sitten tehdään, että nyt ilmeisesti kevään aikana saadaan valmiiksi, niin mitä sitten tapahtuu? Tuleeko tästä jotain niin kuin edarille sitten uudestaan jossain vaiheessa vai meneekö tämä suoraan sitten niin kuin toimintaan vai mitä tapahtuu? Sanoisin, että se riippuu vahvasti siitä, että mitä saadaan aikaiseksi tai että mitä niin kuin mikä niin kuin on se, mikä eniten herättää keskustelua ja niin edelleen, että ei ole tässä vaiheessa muuta kuin tämä on niin se aloitusteppi tälle jutulle. Sitä eturivistä. Yes, kiitos Holm Politeekana. Haluaisin vaan sanoa, että teknologiapyöreinen on kans erittäin mielellään mukana tässä projektissa ja meillä on jo paljon omaa toimintaa ja me mielellään olla tässä mukana AY-toiminnassa myös. Ja me nähdään se todella tärkeänä mekin saada olla mukana näissä asioissa ja olla mielellään mukana, ei muuta. No, Koponen. Joo. Tässä mun mielestä kaikki oli aika yhtämielisiä siitä, että tällä hetkellä ei ole vielä niin kuin kauhean yhtenäistä AY-kulttuuria ja että tota, nykyiset rakenteet ei sitä välttämättä niin kuin hirvittävän hyvin tue. Niin mun mielestä tässä projektissa olisi niin kuin hyvä suhtautua aika niin kuin silleen ennakkoluulottomasti ja lähteä tonkimaan tätä juttua niin kuin aika syvältäkin, että miettiä, että minkälaisia rakenteita meillä pitäisi olla esimerkiksi tai sitten niin kuin toisesta näkökulmasta, että mitkä on esimerkiksi AY-kulttuuritoiminnan silleen rajat. Että tällä hetkellä meillä on strategiassa esimerkiksi linjattu, että AY toimii niin kuin mahdollistajana ja muut tekee niin kuin sit sen pääosan sit toiminnasta, mutta sitten esimerkiksi sitä ei ole niin kuin määritelty, että mitkä on sit AY-kehykset, minkä sisällä toimitaan. Et jos tavallaan tehdään sellaisia asioita, mitä muut ei pysty tekemään, niin se edelleen niin kuin asettaa niin kuin tavallaan äärettömän avaruuden juttuja, mitä pystytään tekemään. Et ehkä niin kuin yhteenvetona niin haluaisin, että tähän niin kuin projektiin suhtauduttaisiin aika avoimesti ja mietittäisiin monesta eri näkökulmasta näitä asioita. Kiitos. Jakku Osmanen. Kiitos. Mutta tuli vähän äkkiä. Tämä on aika tärkeä ja aika vaikea aihe. Ja mun mielestä erittäin hyvä, että jotain keskustella tästä moneen otteeseen edustajiston kanssa, koska tämä vaatii vähän palastelua. Mä haluaisin nähdä ensinnäkin sen, että kun opiskelija tulee Aalto-yliopistoon, niin sillä totta kai pitää olla se lähiyhteisö ja se oma identiteetti. Että kylttäreillä se on KU ja tehkareilla se on oma kilta ja näin se kuuluu mennä. Mutta että sen lisäksi olisi se vahva fiilis siitä, että kuuluu Aalto-yliopistoon, etenkin kun 2015 lähtien meillä aletaan jakaa yhteistä kampusta täällä Otaniemessä. Ja tämä näkökulma olisi mun mielestä ihan keskeinen tässä työssä pitää kaikkien mielessä. Ja sitten lähtee miettimään, että mitä se tarkoittaisi esimerkiksi meidän yhdistysten toiminnan kannalta. Että se yhdistysten toiminta rohkaisisi ihmisiä olemaan tekemisissä myös muiden kanssa kuin vain siinä omassa yhteisössä, rakentamaan tätä yhteistä kampusta, mutta myös ylioppilaskunta. Että minkälaista vapaaehtoistoimintaa AYlla on, minkälaisia tapahtumia kannattaa järjestää, pitäisikö niitä tapahtumia, pitäisikö sen toiminnan nimenomaan keskittyä siihen aaltolaisuuden luomiseen ja sitten mahdollistaa yhdistyksille se muun toiminta, joka tukee sitä kokonaisuutta. Tällaisia juttuja on erityisesti kellaisin nimenomaan siitä aaltolaisuuden ja sen oman muun identiteetin yhdistämisen näkökulmasta. Kiitos, Euro. Joo, viime vuonna, kun kuuli kaikenlaisia sitaatteja, jotkut niistä oli muotiin, niin sit yksi muotisitaatti oli se, että jos sä haluat, että jotain tapahtuu, niin sun pitää unohtaa se, että kuka sen keksi sen ajatuksen. Ja silloin se toteutuu kaikista parhaiten. Niin mun mielestä se olisi kiva, että tavallaan voisi AYY:nkin ja tavallaan meidän koko yhteisön piirissä ajatella enemmän sitä, että mitä me halutaan, että täällä tapahtuu sitä, että kuka sen oikeastaan sit loppujen lopuksi toteuttaa. Ja sitä kautta niinku just mahdollistaa sitä, että ne toimijat, joita on valmiiksi jo olemassa, niin osaisi paremmin niinku tehdä yhdessä tai
tai jotenkin tukea toisiaan siinä toiminnassa, mitä ne tekee. Ja tavallaan AY siinä, että kuitenkin 15 000 jäsenen palveleminen on ehkä sellaista, että se ei ole hirveän niin kuin iholla. Että se iholla oleminen voi olla jossain määrin mahdollista, mutta ehkä just niin kuin katsoa se raja kuntoon. Ja mun mielestä jotenkin se vapaaehtoisuus siinä, että koska mehän ollaan ylioppilaskuntana tosi, tosi hyvä siinä, että meillä on oikeasti vapaaehtoisia ja oikeasti tehdään toimintaa, että voisi kehittää sitä eteenpäin niin, että tavallaan jokaiselle löytyy jotakin, kun tulee yhteisöön ja ei ajattelisi sitä omistajuuden kautta, että kuka tekee mitäkin. No, kiitos. Ja ehkä vielä muistutan siitä, että tässä oli ainakin alun perin tarkoitus tässä nimenomaan keskustella tästä prosessista pääasiassa. Seuraavana vuorossa Bergroth. Kiitos puheenjohtaja. Joo, mä nimenomaan haluaisin puhua tästä prosessista, koska mä nimenomaan toivon, että niin tästä keskustelusta ja muusta niin syntyy ei nimenomaan mitään kiveen hakattua tiekarttaa, jolla meillä on 2020 maailman paras huikea ylioppilaskunta, vaan nimenomaan tämä antaisi ideoita niille, jotka tähän osallistuu, mietteitä nykyisille toimijoille, joita ne voi viedä eteenpäin tuleville toimijoille, jotka on sitten niitä, jotka rupeaa niitä päätöksiä toteuttamaan. Et jos me tänä vuonna tämän projektin tiimoilta saadaan just kaikilta kampuksilta porukka yhteen miettimään, että mitä me tehdään, mitä noi tekee, hei voisiko tämän tehdä yhdessä, mitä siitä seuraisi, voidaanko me tuoda messiin teidän juttuun, no totta kai te voitte. Niin mun vaan tämä on sitä, mitä mä niinku toivoisin, että tämän prosessin yhteydessä syntyisi. Koska niin kuin, mä oon kuullut kommentin, että teekkarius on sitä, mitä teekkarit tekevät, ja mun mielestä autolaisuus on sitä, mitä autolaiset tekevät. Ja jos tässä saadaan tällaista yhteistyötä aikaan, niin silloin me voidaan puhua jo siitä, että auto synnyttää jotakin. Mä uskon, että autolaisuus lisääntyy, mitä enemmän vuosia kuluu, että niin alkuvuodet on aina kipeät, vähitellen just yhteisen kampuksen myötä ja myöhemmin, niin se autoidentiteetti rakentuu sitä kautta. Ja poikkitieteisyys on jo levinnyt. Esimerkiksi aaltopartit viime vuonna verrattuna siihen, mitä noin pari vuotta sitten on ihan huikeasti enemmän niin kuin aaltopartit kuin vain se, että Otaniemessä järjestetään jossain viheriöllä joku pikku juttu, jossa porukka kuuntelee musiikkia. Kiitos. Ja jonossa on tällä hetkellä Laak Penttilä ja Rauhala. Ja Laak. Kiitos. Palaisin ihan vähän tähän Kokkosen puheenvuoroon siitä, että mitä strategiassa on jo linjattu. Ja tavallaan näitä aiheita on pureksittu tässä pitkin AY:n alkutaivalta aika paljon. Mä toivoisin, että paitsi että tämä prosessi varmasti itsessään on tärkeä niille, jotka siihen ehtii osallistumaan ja haluaa osallistua, niin mä toivoisin, että tästä kuitenkin pystyttäisiin vetämään tietynlaisia johtopäätöksiä niin kuin siellä sitten niin kuin hallituksen puolella esimerkiksi, että mitä AY itse pitäisi tehdä vaikka niiden omien rakenteiden suhteen, jotta, kuten Hami mun mielestä tosi hyvin sanoi, että autokulttuuri on sitä, mitä aaltolaiset tekee, mutta että toimisto pitää kuitenkin pystyä miettimään, että miten parhaalla mahdollisella tavalla sitten niin kuin, no, vaikka mahdollistaa siis sitä aaltolaisten tekemistä. Että mä oon huomannut, että tämä on sellainen aihe, mikä paljon jotenkin pohkii kuitenkin aina, etenkin mitä tiiviimmin on siellä keskustoimistolla, niin sitä enemmän iholla se aihe jotenkin on, mutta vähän päästä nykäsemään sitä rakennemuutosta ehkä johonkin suuntaan siellä, että miten sitä kulttuurimaailmaa hoidetaan AY:llä. Että ei välttämättä mitään hullua tiekarttaa vuoteen 2020, mutta semmoinen, että mitä tänä tai ensi vuonna voisi tehdä. Kiitos. Ja Penttilä. Haluaisin vaan tämän Kuosmaseen puheenvuoron jakamatta tästä, että pitää olla jokaisella oma identiteetti, mutta sitten myös se aaltolaisuus, että se vaatii myös aallolta sitä aktiivisuutta, että itse tulin koko kouluun viime syksynä. Voin sanoa, että ensimmäisten viikkojen, jopa kuukausien aikana, niin aalto oli se toimisto siellä alakerrassa ja aaltopaati, kun taas KY:llä oli joka päivä ensimmäisellä viikolla kyllä esittely. Että AY:nkin puolella tarvitaan aktiivisuutta, jos sellaisen halutaan. Ja Rauhala. Joo, tuohon Bergrothin kommenttiin tai lausunto on ihan samaa mieltä, että pitää saada hyvin kaikki mukaan, jos nyt oikein pystyy seuraamaan, niin meillä on eri alailla opiskelevia ihmisiä, niin on ihan selvää, että kaikki kokee sen oman kulttuurin sitten, tai aaltokulttuurin siltä tietyltä kannalta. Ja juuri tämän takia mun mielestä ei pitäisi olla mitään niin kuin tiettyä lausuntoa, että tämä nyt on aaltokulttuuria tai tällainen on nyt tämän hetken aaltokulttuuria ja näin mennään, vaan että se vähän niin kuin elää sen mukaan, mitä ihmisistä on tekemässä, ja siinä pitäisi niin kuin saada kaikki kuitenkin mukaan, se voisi elää eri tavalla, ja
tämän niin kuin sitaatti, minkä on kuullut joskus, että ylioppilaskunta tekee ylioppilaan ja kilta tai vastaava tekee sitten teekkarin tai vastaavan. Että, siinä mielessä, että onko ensisijaisesti aaltolainen vai joku muu teekkari tai tämmöinen, niin ei mun mielestä niin pitäisi kysyä semmoista, vaan ihan hyvin ne voi elää rinnakkain. Kiitos. Salminen. Kiitos. Mä toivoisin, että sen lisäksi puhutaan siitä, tai prosessissa mietitään sitä, että mitkä on tällä hetkellä niitä toimintoja, mitä niistä voidaan yhdistää, niin mä haluaisin, että tässä olisi lähtökohtana ne tulevaisuuden opiskelijat, että lähtökohta olisi se, että esimerkiksi meillä on vuoden 2015 tai vuoden 2016 uusi opiskelija, ja minkälaista kulttuuritoiminnan pitää olla, että se tuo mahdollisimman paljon arvoa sille opiskelijalle, joka aloittaa siellä. Että tämä olisi nimenomaan se lähtökohta, että lähtäisi liikkeelle. Kiitos. Puosmanen. Kiitos puheenjohtaja. Ehdottomasti samaa mieltä Salmisen kanssa. Ja mä haluaisin myös, että tässä pohdittaisiin sitä opiskelijan kannalta myös kokonaisuutena sitä kokemusta esimerkiksi justiinsa, kun tulee uutena opiskelijana Aaltoon, että kyllä myös tämä tapahtuman järjestäminen, se kiinnittyminen siihen omaan lähiyhteisöön, on se sitten kilta tai joku muu yhdistys tai mikä tahansa on tärkeää, mutta myös se, että kuinka ylioppilaskunta voi tukea sitä opiskelijaa siinä opintoihin kiinnittymisessä, siinä hyvinvoinnissa, että se on niin kuin koko paketti, että opiskelija on myös ihminen, joskus kuulee jotain muuta sanottavan, ja se täytyy tehdä tässä. Sitten mä myös miettisin siinä prosessissa just tätä uusien opiskelijoiden vastaanottoa. Se on ihan keskeinen juttu siinä, että millainen siinä muodostuu siitä ajasta siellä yliopistossa. Mutta sitten myös sitä, että miten me järjestetään tapahtumia, kuka järjestää, kenelle järjestää, mitä ylioppilaskunta itse järjestää, millä tavalla se organisoi. Ja sitten, että minkälaisia yhteistyöpumppuja meillä on toimikuntia, kuinka ne toimii, ketä siellä on, ketä ne palvelee, niin tämä kaikki pitäisi mun mielestä pohtia myös läpi. Sillä, että se palvelee sitä tulevaisuuden opiskelijaa, joka tulee 5 vuoden päästä huikeiden autokampukselle ekaa päivää kirkkain silmin. Siitä lähtökohdasta. Bärirut. Kiitos puheenjohtaja. Mä haluaisin myös pikkusen sivuta tätä vapaaehtoisuutta tässä seuraavassa puheenvuorossa. Eli mä en ehkä itse lähtisi liikaa ronkkimaan tässä rakenteita, koska mä uskon, että siitä ainakin mä siinä käsityksessä itsekin aion vapaaehtoisena, että meillä olisi tarkoitus vielä erikseen käydä niin kuin vapaaehtoisten kesken erillinen niin kuin keskustelu just tästä aion vapaaehtoissektorin kehittämisestä. Ja mä veikän, että jos tähän osallistuu laajemmin ihmisiä, niin silloin niin kuin se keskustelu saattaa tulla siihen vähän sellaisena ikävänä sivujuonteena. Ja sille ei ehkä pystytä laittamaan tarpeeksi paukkuja. Mutta niin, se mitä mä toivon, että tässä puhuttaisiin nimenomaan sen takia, että tästä tulee varmasti tosi poikkitieteinen projekti, niin on AY:n, se, just se AY:n mahdollistajana, että miten sitä parannetaan. Että mä tänäänkin taas kuuntelin tässä edustajistossa meidän taikkiaisedaattorien kommentteja siitä, miten AY vapaaehtoiseksi ei oikein voi tulla, kun se vaatii aina sitä, että pitää olla vuoden, eikä voi vaan tehdä jotain pikkuprojektia. Niin jos tämän, ja mä tiedän itse, että meillä on tällä hetkellä myös pieniä, vaikka yhteen tapahtumaan liittyviä vapaaehtoispestejä, joita voi tehdä. Hitto, pari vuotta sitten hallituksen kyytärin puheenjohtaja Voitto Kangas ajoi tuossa viime keväänä AY:n pakua yhdessä tapahtumassa. Että niin, eikä tarvinnut olla koko vuotta silloin hommissa. Että niin, mä toivoisin sitä, että tässä niin kun mietittäisiin myös tätä näkökulmaa, että miten saadaan enemmän viestittyä myös sitä, että AY mahdollistaa näin jo nyt tarkoittaa sitä, että ei tarvitse aina tulla vuodeksi hommia raataa niskalimassa. Ja että miten se tieto saataisiin enemmän ulos ja miten sitä voisi vielä lisätä. Ja Hagren. No oikeastaan olisin sitten lähinnä kompannut tuohon vaan sitä, että tosiaan taikkilaisia tällä hetkellä ei ole vapaaehtoistoiminnassa sen takia, että se näyttää taikkiin päin siltä, että ainoa mihin haetaan on ne vuoden mittaiset pestit. Että toisin sanoen, ikävän usein kuulee sitä, että olisi mukavaa, jos taikkilaiset tulisi järjestämään itse AY:n juttuja, että tavallaan AY:n asiat on opiskelijoiden järjestämiä, että kaikkialla muuallakin ne on opiskelijat itse, jotka järjestää. Taikkilaiset järjestää tapahtumia ja asioita ja on projekteissa mukana, mutta ne ei ole tee sitä AY:n nimiin, vaan pienempien järjestöjen nimiin Arabian kampuksella. Ja sen takia olisi niin kuin sen pitäisi olla taikkilaiselle mielekästä tehdä asioita myös AY:n nimiin. Selvä. Sitten Kuosmanen, jonossa on vielä Hussi ja nyt tämän puheenvuoron aikana viimeiset puheenvuoropyynnöt. Kiitos. Tosi nopea komppi siis Bärilundille ja Hagrenille tuosta, että pitäisi olla niin kuin enemmän monimuotoisuutta siinä, että miten voi lähteä tekemään jotain hommia. Ei pelkästään sen takia, että esimerkiksi taikkilaisilla opinnot on hirvittävän tiiviitä ja sen takia on vaikea irtaantua koko vuodeksi, mutta myös siis sen takia, että opintoaikoja on rajattu. Opintotukea saa ensi syksynä aloittavat opiskelijat 5 kuukautta vähemmän kuin me saadaan tällä hetkellä. Ja siis kaikki nämä asiat vaikuttaa siihen, että jengillä on vähemmän aikaa irrottaa
siihen vapaaehtoistoimintaan, joten AY pitää sopeutua siihen tilanteeseen. Ja Pussi. Joo, komppaan myös Bergmuttia tuossa noin, että ei mentäisi tässä keskustelussa liikaa rakenteisiin, koska se helposti jumittaa tätä keskustelua, jonka ihmiset pelästyy, vaan pidettäisiin se mieli avoimena ja oikeasti katsotaan sitä just tulevaisuuden opiskelijaa, mitä me halutaan niille luoda. Puhutaan niistä mahdollisuuksista ja sitten voin taas vähän kompaa sitä, että niin kun näkyvyys, kun sä tiedät asioista, sä tiedät kiinnostua jostain, mutta jos sä et näe mitään, sä et tiedä asiasta. Kuten niin kun tässä näin itse pyörinyt AYn puolella, niin saanut nähdä, mitä helvetin niin kun hienoja asioita on niin kun mahdollista tehdä. Tämä poikkitietoisuus on ihan, siis tässä on hirveästi potentiaalia, mutta sitä ei vaan osata tuoda esille tällä hetkellä. Ja toivon, että tässä näin prosessissa myös osattaisi astua ulos tästä niin kuin AOin lähipiirin ulkopuolelle, mistä voi taas saada lisää näkökulmia tähän prosessiin. Hyvä, kiitos. Siinä on mun jono on tyhjä, joten voitaneen mennä eteenpäin. Haluatko Jenni sanoa vielä tähän, heräskö jotain vielä? Ei muuta kuin se, että niinku, siis huikeita keskustelua ja odotan oikeasti aika innolla, että varmaan tulee niinku monenlaisia niin kuin isoja kysymyksiä eteen näissä keskusteluissa. Huikeeta kuulla tuommoisia fiiliksiä siitä, että kiva, että jutellaan silti aiheesta. Kiitos. Joten päätetään aiheesta keskustelu. Ja otetaanpas tuolta toi oikea paperi esille. Ja edustajisto merkitsi tiedokseen käydyn lähetekeskustelun kulttuurisektorin yhteisestä tahtotilasta. Päätettäneen, päätetty. Ja suljetaan kohta, miksi mulla kohdassa 11? Suljetaan kohta 11. Ja siirrytään kohtaan 12. Huomionosoitustyöryhmän raportti ja lähetekeskustelu huomionosoitusten jakokäytänteistä. Ja oliko niin, että Laak aloittaa? Joo, Laak on eka presis. Aha, se oli se on edustajiston maililistalla. Sitä ei varmaan siellä kansiossa ole. Se on myös. Kuka? Rekola. Selvä. Haluatko Lauri alustaa tätä asiaa jotenkin vai? No, nyt intro. No voimme vetää jonkun lyhyen intron tässä. Tai miksi me niinku keskustellaan niin tästä? No mulla on oikeastaan se omassa presiksissä ekalla slaidilla, mutta siis tosiaan AY on nyt jakanut ensimmäisen kerran huomionosoituksia ja on ollut siis toisin sanoen ensimmäinen huomionosoitustyöryhmä työskennellyt tässä. Me päätettiin tämän vuoden alussa ja sen jälkeen valtaosa jaettiin tuolla AY:n vuosijuhlissa ja loppuja on sitten osa saati jaettu sitten myöhemmin juhlallisessa tilaisuudessa tuolla museolla. Ja vielä taitaa olla muutaman saamatta, että ei ole vielä luovutettu, mutta kuitenkin siitä nousi keskustelu jonkin verran tuosta prosessista, miten se meni, miten eteenpäin. Niin se on tässä vaiheessa, kun meillä ei ole tavallaan vakiintunutta vielä prosessia, meillä ei ole vakiintunutta juttu, mitä se tehdään, niin tämä on tosi hyvä ottaa tämmöiselle tietynlaiselle iteraatiokierrokselle. Ja tästä tosiaan tuli ennen kaikkea yhteydenottoja kysymyksiä aktiivisilta edaattoreilta, joten tämä haluttiin nostaa esiin myös edustajistossa, niin sen takia nyt todettiin, että tuodaan huomioistustyöryhmän raportti, mitä on tapahtunut, miten se meni, ja sitten hallituksen ajatuksia siitä, miltä asia näyttää hallituksen näkökulmasta, ja minkälaisia korjausehdotuksia meillä olisi, ja miten te koette ne, että miten meidän pitäisi tässä edetä. Eli onko esimerkiksi tarvetta jonkun sorttisille muutoksille johonkin papereihin, vai onko se, että tavallaan vapaan harkinnan mukaan? Yes. Noora, eikö? Okei, eli mä esittelen ensin sen, että miten tämä homma rullasi nyt täällä ekalla pioneerikierroksella. Teillä oli tosiaan tämä muutaman slaidin rapsa nyt. Kiitos. Niin siellä mailissakin eilen. Eli tässä on tämä. Mun mielestä tämä aikajana jotenkin katkonaisuudessaan kuvaa ehkä sitä meidän duunia kanssa ihan hyvin. Eli meillä oli aika pieni porukka tekemässä hommaa. Meidät nimitettiin jo 2012 vuoden lopulla. Ja
meitä oli tosiaan pieni jengi sitä tekemässä. Avattiin silloin 2012 syksyllä haku, että jengi sai ehdottaa sinne sitten merkinarvoisia ihmisiä. Oli tämmöinen nettilomake auki ja oli julistekampanja ympäri ämpäriä. Silloin tuli ihan silleen hyvä määrä ehdotuksia, tuli ihan niin kuin voi sanoa runsaasti. Ja niitä käytiin sitten jengin läpi siinä talvella, mutta tosiaan silloin kävi ilmi, että ei todellakaan saatu niitä fyysisiä merkkejä valmiiksi niin kuin noihin edellisiin vuosittolleisiin vuosijuhliin. Että jätettiin sitten niin kuin se meidän silloin tekemä lista ikään kuin plakkariin ja mietittiin sitä sitten vielä niin kuin keväällä, että jäikö joitakin tärkeitä ihmisiä ehdottomatta. Yritettiin vähän täydentää sitä ja etittiin kaikki jengin merittejä, mitkä oli ehkä tipahtanut joltain listoilta. Ja meillä tehtiin yksi sen lähteen vaihtoonkin jo tuossa viime syksynä ja havaittiin tosiaan syksyllä, että pitäisi varmaan haku avata uudestaan, että tässä oli ehtinyt varmasti jo uusia merittejä syntyä ihmiselle, mutta silloin meidän ryhmästä ei ainakaan ketään revennyt enää levittämään julistekampanjaa, mutta että avattiin se nettilomake ja se pyöri tuolla sen mainos pyöri noilla sähköpostilistoillakin ja sinne tuli jonkun verran ehdotuksia, ei tullut niinku semmoista määrää kuin silloin ekalla kierroksella, mutta tuli kuitenkin. Ja tuossa keskitalvella sitten katsottiin listat kuntoon ja yritettiin niinku saada semmoinen jotenkin kattava porukka semmoisia tyyppejä, ettei nyt ainakaan ketään keskeisiä hahmoja oltaisi unohdettu ikään kuin siitä. Et meillähän, katsotaan nyt vielä, tässä on ikävän pientä tekstiä, mutta et se haastehan, mikä tuolla meidän ryhmällä oli se, että nyt kun oli ensimmäinen kierros, kun merkkejä jaettiin tai periaatteessa kaksi kierrosta yhdistettynä, niin se tarkoitti sit sitä, että meillä oli siitä AY:n alkutaipaleelta saakka niin kuin kaikki ikään kuin merkin ja laulun arvoiset ihmiset, niin piti muistaa huomioida. Eli sitten meidän porukalla piti sit miettiä se, että mitä 3 vuoden ajalta niin olisi niin kuin haravoitu sitten ihmiset. Ja samalla ymmärrettiin se, että kun ensimmäistä kertaa jaetaan noita merkkejä, niin se ehkä asettaa vähän semmoista niin kuin tietynlaista seulaa sitten niin kuin tuleville vuosille, että mikä niistä 3 merkistä nyt niin kuin meinaa mitäkin, että minkä arvoisia ne ikään kuin on. Ja se oli hirveän haastavaa, koska meillä oli sit niin paljon hyviä tyyppejä tietysti siellä niin kuin ikään kuin bufferissa, jotka ei ollut saanut vielä merkin merkkiä tai kelle ei ollut ehditty jakaa yhtään mitään. Joo, ja sitten samaan aikaan tosiaan siis pyöri se ryhmä, joka sitten teki tiukasti töitä, jotta saatiin ne fyysiset merkit aikaan. Ne sitten tosiaan tuli tuossa ihan tämän vuoden alussa vasta, vai viime vuoden lopussa, musta takkaan. No, me pohdittiin paljon just juttuja, että mitä yhteismittaa, kun puhutaan ihmisistä ja ihmisten saavutuksista ja tekemisistä, niin yhteismittaa ei tietenkään ole olemassa. Ihmisillä on tosi erilaisia justi merittejä ja proggiksia, mitä ne on tehnyt ja semmoista, että jotenkin sen voi sanoa, että kaikki käytiin kyllä, niin kuin, joita oli ehdotettu ja muitakin, keitä ihmisiä harkittiin, niin kuin, käytiin kyllä tarkkaan läpi, että mitä he on tehnyt ja nimenomaan siltä kantilta, että mitä he on tehnyt AY:n hyväksi tai AY:n tavoitteiden eteen. Että ihan suoraan minkään CV-merkintöjen perusteella näitä ei todellakaan jaettu. Tässä on vielä pieni muistutus siitä, että mitä siellä huomionosoitusohjesäännössä lukee, eli aika laveethan noi on tuolla, onko tässä semmoinen osoitin, on tuolla, kun on noi perusteet tuo alla, niin ei niitä hirveän tarkkaan ole sillain kerrottu, että mitä pitää tehdä saadakseen minkäkinlaisen killuttimen, mutta me nähtiin, että se on ehkä ihan hyväkin, niin tänne mahtuu ylioppilaskunta ja AY:hyn niin paljon erinäköistä porukkaa, jotka tekee erilaisia juttuja, että vaikea olisi keksiä ehkä hirveän tarkkaa semmoista kuvausta siitä, että mitä kenenkin tulee tehdä, mutta että noita nyt ehkä aika hienoseltaan näkyy noi boldatut osiot, mutta että pidettiin tärkeänä se, että siis on tehnyt tai toiminut Aalto-yliopiston ylioppilaskunnan sen päämäärien hyväksi, että se on niinku semmoinen ehdoton, mutta myös se, että on tietysti paljon ihmisiä, jotka on saattanut niinku pitkään toimia erilaisissa viroissa, että just se niinku CV:n pituus on tosi pitkä, mutta et yksin niinku sen perusteella ei tietenkään merkkiä myönnetä, että se ei ole yksinään, niinku, se on tietysti hienoa, mutta pelkästään se, että on ikään kuin pitkän matkan juoksija tässä ylioppilaskuntauralla, niin ei ole vielä se peruste, että on ollut hommissa. Tuossa alhaalla näette pöytäkirjaotteen, kaivoin ja löysin sen hallituksen
kokouksen pöytäkirja, missä tosiaan päätettiin tästä, niin ei ollut ihan yhtä kova tunku tuonne huomionosoitustyöryhmään, kun nyt oli tähän edelliseen, eli haku oli auki, mutta kukaan ei lähtenyt, mutta onneksi edustajista tosiaan lähti silloin sitten Peri ja sitten lähti toi Karjalaisen Perttu. Ja se oli Pertun läsnäolo siinäkin mielessä hyvä, että kun Perttu oli kuitenkin viime vuonna hallituksessa, niin periaatteessa säilyi niinku tämmöinen yhteys. Mut että, niin tässä slaidilla oli ideana katsoa sitä, että mikä ehkä oli niinku eri tavalla tuon meidän ryhmän suhteen kuin sit mikä tulevaisuuden huomionosoitusryhmillä on. Niin nythän tämän vuoden hallitus oli siitä ikävässä tilanteessa, että he sai tämmöisen esityksen vähän niin kuin puskista huomionosoitusryhmältä, jonka toissa hallitus oli nimittänyt, että tuskin ehkä ehti jo vähän unohtuakin tuossa välillä, että tämmöinen kumppu on edes olemassa tai näin, niin että tulevaisuudessa tämmöisen ei pitäisi missään tapauksessa olla mahdollista, että tulee sieltä historiahämäristä tämmöinen porukka, joka sitten tarjoaa valmista päätöstä. No sitten niin kuin mä sanoin tuosta Sumasta aiemmin, niin se nyt on aika pitkälti purettu. Siellä on vielä muutamia nimiä roikkumassa meidän longlistillä, niin se kuitenkin on ihan miellyttävää, että pääsee sitten myöntämään niitä merkkejä niin kuin kunakin vuonna jotenkin ajankohtaisille tyypeille. Ja sitten itse merkit on olemassa, helpottaa aika paljon niiden jakamista. Ja myös sitten oli jonkun verran vielä tämmöisiä tyyppejä, jotka ikään kuin aloittanut sen uransa sitten vanhojen ylioppilaskuntien aikana, niin niitä nyt alkaa olemaan sitten ikään kuin luonnollisen poistuman kautta vähemmän, niin on ehkä siinä mielessä helpompi sitten niin kuin miettiä sitä AY-näkökulmaa siinä merkkien myöntämisessä. No joo, tästä eteenpäin, niin mitä me sitten mietittiin, että miten tätä toimintaa ja huomionosoitusten myöntämistä voisi ylipäänsä parantaa, niin ensinnäkin lyhyempi kausi. Meille ehkä oli semmoinen ryhmäkokoonpano, että siinä oli niin monta tyyppiä siitä niin kuin mun hallituksesta, että siinä vaivasi ehkä vähän turnausväsymyskin jo ihmisiä, että siitä oli niin pitkä aika, kun se nimitys oli ollut, niin selkeä kausi, niin kuin esimerkiksi sillä lailla, että vuosiulasta eteenpäin ja sitten vuoden loppuun. Sitten se esitys ajoissa, mielellään sille hallitukselle, joka sen ryhmän on nimittänyt, niin se on ehkä jotenkin silleen looginen paketti, tietää, että kenen pitäisi niistä asioista päättää ja näin edespäin. Sitten ryhmän kokoonpano voisi olla vähän laajempi ja kattavampi sekä niin kuin ikäsyvyydeltä että sitten, että tulee mahdollisimman monet alat edustettua. Ja ehdottomasti niin, että siinä on niitä istuvahallituksen tyyppejä, että sitten kulkee tieto tämän työryhmän ja hallituksen välillä. Ja mainostukseen pitäisi laittaa kyllä enemmän paukkuja, että jengi sitten osaa ehdottaa niitä tiettyjä tyyppejä, ettei se ole vaan se työryhmän varassa. Mutta en lähtisi itse ehkä noita itse ohjesääntöä tai sit rustaamaan niinku uutta paperia, jonka sitten perusteella jaetaan merkkejä. Koska me ainakin nähtiin, että niin kirjavaa sakkia tosiaan on, että en itse ainakaan keksisi, että millaiset jotenkin perusteet tai mittarit sinne pitäisi sitten rustata, että jotenkin niitä merkkejä olisi helpompi jakaa. Mä ehkä näkisin, että se vaikeuttaisi sitä, mutta merkit ovat iloinen asia ja toivottavasti ne ovat sitä myös jatkossa. Onko tästä kysyttävää? Me vedetäänkö molemmat presikset putkeen? Niin mä mietin, että onko se jotenkin, jos nyt heti tuli mieleen jotain. Voitaisiin tehdä mieluummin niin, että otetaan toinen esitys kanssa, okay. Niin ihmiset on kuulleet kaiken ensin. Jay Blish. Ja sitten se toinen. Tosiaan. Eli tässä siinä, missä äsken saatiin Nooralta raporttia siitä, mitä on tosiaan huomio-osoitustyöryhmän näkemys, ja miten kun on katsonut sitä koko prosessia sen koko ajan. Nyt kerron, mitä me koettiin hallituksena tässä vuoden alusta prosessia seuranneena ja siinä mukana olleena, minkälaisia kokemuksia meillä oli ja minkälaisia ajatuksia tämän muuttamisesta eteenpäin. Tässä on se, mitä mä oikeastaan vähän aikaisemminkin tuossa alkuspiikissä avasin. Eli tosiaan huomioistukset jaettu, nostatti keskustelu, meille tuli kyselyitä ja tuli selkeäksi, että tätä haluttiin, että aktiiviset edattorit koki, että haluavat keskustella tästä edustajistossa. Ja sitten toinen, että tuo käytänteet ei ole vielä vakiintunut, siinä on tosiaan se, että vielä ei ole pakko mennä minkään formaatin mukaan, vaan voidaan ottaa iteraatiokierroksi. Ja myös, että siinä missä ensimmäisellä huomio-osoitustyöryhmällä on ollut tavallaan poikkeustilanne, on katsottu siitä AYY:n alusta lähtien, että mitä kaikkea siellä voisi
että mitä toimijoita, mitkä on ollut tärkeitä, ja osittain vielä sellaisia, jotka on toiminut aikaisempien ylioppilaskuntien piirissä, niin nyt alkaa se, että siitä tulee vuosittainen sykli, että se toistuu joka vuosi, niin myös se, että minkälaiset systeemit siihen on, niin on tavallaan erilaiset. Voi olla esimerkiksi, niin kuin voi luottaa siihen, että jos jotain ei jonain vuonna juuri vaikka huomioida, niin se huomioidaan seuraavana, jos se sattuu silloin menemään. Eli nyt luodaan niitä pysyviä systeemejä, millä mennään normaaleita. Eikä oikeastaan osallistu siihen, että mä päättää ketkä valmistelee, mutta päättää edellisvuoden tai tässä tapauksessa vuosien valmistelun pohjalta ja vielä aika lyhyellä aikataululla. Eli siinä tulee helposti sellainen korostettu kumileimasin rooli. Siinä on vaikea hallituksen oikeastaan, se on sellainen tilanne, että siinä saadaan valmis paketti, mikä sitten hyväksytään, mikä ei ehkä ole niin kuin hallituksen roolin kannalta hedelmällinen. Etenkin kun sääntöjen mukaan hallitus nimeää ne ja hallitus asettaa työryhmän, niin se, että jos se tuleekin uudelle hallituksen tämmöisenä kumileimasin päätöksenä, mitä meillä muutenkin pitäisi tavallaan vähentää. Toinen, että etenkin tässä tilanteessa, kun se tuli vanhana ehdotuksena, niin kriteeristön yksiselitteisyys. Se ei tarvitse olla pysyvä, mutta se, että meidän oli hankala arvioida sitä esitystä kokonaisuutena, kun ei ole tavallaan selkeää kriteeristöä. Se olisi helpompaa, jos on itse ohjeistanut, seurannut. Se on huomattavasti siinä tapauksessa helpompaa kuin jos tulee tavallaan esitys ilman sitä kriteeristöä. Me käytiin tarkentavaa keskustelua, mutta se, että prosessiin olisi hyvä rakentaa sisään se, että tavallaan sama hallitus, joka tekee päätöksen, niin tietää tavallaan, mikä se kriteeristö on hyvin tarkkaa silleen, spesifimmin kuin että edistänyt Aalto-yliopiston tavoitteita. Sitten toinen, että se oli just hyvä, että tätä nostettiin esiin, että me siihen ei ollut prosessin sisäänrakennettu vielä raportointia, mikä on yleensä lähtökohtaisesti todella hyvä, että aina kun on tehty jotain, niin sitten myös käydään se sitten esittelemässä, että just tämmöinen sisäänrakennettu raportti. Tästä mä palaan vielä tähän slaidiin, mutta semmoisia, mitä tuli, kun me lähdettiin, tätä pohdittiin eri kokoisissa pumpuissa, että miten tästä nyt pitäisi viedä eteenpäin, niin tuli muutamia kyssäreitä, mitkä niin kuin nousi esiin. Se, että miten pysyvä kriteeristö on ja tavallaan tarvitaanko kuinka kattava selkeä siitä. Pitääkö prosessia kirjata johonkin tarkemmin? Nythän se on, että hallitus nimittää työryhmän ja päättää ansiomerkki tai huomioistusten saajat. Sitten missä määrin sitä ohjataan, että tavallaan asettaako hallitus tietyllä ohjeistuksella sen työryhmän, työryhmä miettiikö itse arvokeskustelun siihen kriteeristöön ja sitten kertoo sen, että mikä se kriteeristö on ja miten se toimii. Sen takia kehitettiin, tässä on tämmöinen ehdotus, miten tätä voisi kehittää, ja tästä toivoisin saavani sitten sen verran tavallaan kattavaa palautetta, että päästäisiin seuraavan edarin yhteydessä jo sitten löytämään näitä hallituksen nimittävän työryhmän edustajia. Eli sen verran tavallaan valmiiksi tämä, että jos tarvii esimerkiksi sääntömuutoksia tai huomioistuspapereihin muutoksia, niin sitten että saataisiin ne jo liikkeelle tältä vuodelta tämä prosessi. Ideana aluksi, että hallitus nimeää työryhmän vuoden alussa ja antaa sille välietappeja, että se ei ole tavallaan, että vuoden lopussa sitten. Ja tähän sitten tietenkin hallitus koki silloin itse, että mikä on se oikea kokoonpano, ja sitten varmasti hakisi edustajistolta sinne edustajat. Sitten huomioistustyöryhmä laatisi oman tulkintansa niistä myöntämisperusteista, mitä se aikoo käyttää sinä vuonna. Sehän ei tarvitse olla joka vuosi sama, vaan se voi olla pikkusen painottaa eri juttuja. Ja tuo se hallituksen tietoon tai sitten mahdollisesti hyväksyttää sen hallituksella ja tämä kevään aikana. Eli siinä vaiheessa olisi selkeästi, että mitä tänä vuonna halutaan korostaa siinä. Mikä on se syy, että ne jatkaisivat tämä vuosittainen prosessi, eikä semmoinen tavallaan ei ole enää sumaa. Sitten huomioistustyöryhmä avaa haun, sulkeuduttua, laatii esityksen, ja DL pitäisi olla jo marraskuussa suunnilleen, että hallitus pystyy, se sama hallitus, joka on asettanut työryhmän, käsittelee sen. Sitten voi päättää hyväksyä tai hylätä miten vaan, mutta siinä on vielä aikaa aina iteraatiokierrokselle. Ei tule lähtökohtaisesti sellaista tilannetta, että se on niinku take it or leave it. Ja sitten huomioistukset jaetaan seuraavan vuoden alussa.
meillä on vuosijuhla tosiaan silleen vuoden alussa, että siinä vuoden alussa ei enää ehdi aloittaa ja käydä koko prosessia läpi, vaan se on niin kuin sen takia, että myönnettäisiin tai päätettäisiin loppuvuodesta ja vuoden alussa annettaisiin. Ja tosiaan mä pistän tuohon työryhmän raportoi toiminnasta EIDARille sen takia, että sen on asettanut edellinen hallitus, jolloin se raportoisi sitten edustajistolle, koska se edellinen hallitus, joka on tavallaan ollut asettamassa, niin sitä ei enää tosiaan ole toiminnassa. Niin, mulla ei muuta ole. Selvä. Kiitoksia. Avataan sitten aiheesta keskustelu. Ja ainakin Hussilla oli ensimmäisenä lapa pystyssä, joten ole hyvä. Hyvästä duunista tunnuksista, on ehdottomasti hyviä ja hyvä, että näin on vihdoin tehty ja saatu palkittua ihmisiä hyvästä duunista. Mutta mua jäi hirveästi häiritsemään, itse kun olin vuosijuhlissa kuuntelemassa, niin siinä siis kuunnellessa nyt mä pistin mieleeni ylös, että jos löytätte listaa noista niin kun saaneista ja miten ne on jakautunut esim. Alojen suhteen, niin olisi kiva tuossa nähdä, koska siinä mä laskin päässäni, että niitä oli kutakuinkin 30, jotka sai yhteensä jonkun huomion osoituksen, joista 3 henkilöä oli ei-teekkareita, 1 kylteri ja 2 taikkilaista. Siis mun nyt sillain oman päälaskun mukaan, mä toivon, että joku tämän voisi tarkistaa itse tästä tekemään. Niin se jäi mua häiritsemään, koska se antaa tosi huonon kuvan ulkopuolelle. Näin, että ei tietystikään pidä antaa, että kauttaisi niin kun tietyt vakio henkilömäärät aloista. Sitä ei tietystikään pidä laittaa, jos niin kun ei löydy niitä aktiivisia tekijöitä, joita halutaan palkita, mutta näinhän ei ole, kyllä niitä aktiivisia tekijöitä löytyy, niitä vaan pitäisi etsiä ja tähän voisi auttaa esimerkiksi se, että työryhmä on aina katsottu laajasti, että siellä ei ole vain yhden alan ihmisiä, jotka tuntee sen pienen piirin, vaan ja myös, että se oikeasti tuossa noin on se niin kuin lyhyt hetki, eikä ihan kuunnella siinä välissä. Ja tietysti ei voi laittaa uudelle hallitukselle suoraan naaman eteen niitä nimiä, koska esim. Omasta kokemuksesta, jos olisin saanut silloin naaman eteen uutena ihmisenä, olen ulkopuolelle tulleena, niin en olisi tuntenut ketään niistä, ei olisi voinut sanoa yhtään mitään niin kuin oikeaa asiaa siihen, että kyllä sen pitää se sama hallitus. Tosi hyviä pointteja nyt tuli tuossa noin, mutta mua jäi häiritsee vahvasti tämä ala. Oli tässä näin, antaa huonoa kuvaa. Kiitos ja Lehtoru, sun lyhyt vastaus. Joo, tosiaan se on tosiaan tärkeää, että meillä on tasapuolisesti palkitaan eri taustoilta tulevia, ja, mutta mun mielestä mä näen, me palkittiin nyt todella päteviä tekeviä tyyppejä. Mä tässä haluaisin nimenomaan viedä, että tässä puhutaan siitä prosessista, että mitkä voisi olla vaikka ne systeemit, millä me jatkossa löydetään niitä enemmän kattavammin joka puolelta meidän yhteisöön niitä aktiivia tekijäihmisiä, niitä, jotka on antanut paljon sydämellä tehtyä työtä tämän yhteisön eteen. Ja sen takia ennen kaikkea mä toivoisin, että keskitytään tässä tavallaan siihen, miten sitä prosessia kehittää. Ja siitä mun mielestä oli hyvä just pointti, että se on tärkeää, että se työryhmässä löytyy niin kuin työryhmässä sitä niin kuin kattavuutta, että löytyy niitä heivoja sitten, mitkä on niin kuin tekijätyyppejä ympäri yhteisöä. No, ja Lehtiniemi. Kiitos puheenjohtaja. No ihan alkuun ennen kuin aloitan sen suunnittelemani puheenvuoron, niin tuohon Hussin puheenvuorosta johtuen todettakoon se, että tällä hetkellä ylioppilaskunnassa toiminta on sellaista, että teekkareiden toiminta on ylioppilaskunnan alla, kun taas sitten kyltäväiden toiminta on hyvin paljon KY-äyryillä, taas taikkilaisten toiminta on siellä Tokio-äyryissä, jotka ovat ylioppilaskunnasta, niin ne ei ole osa ylioppilaskuntaa, vaan ne on EA-alueita. Ja tässä on kyse ylioppilaskunnan huomionosoituksista, eli ei siellä kiltatoimintakaan paina, vaan se, että sinun on pitänyt tehdä sitä ylioppilaskunnassa aaltotasolla yhteistä hyvää. Tämä on se ongelma, mikä johtaa siihen, että siellä on ollut sitten enemmän teekkareita. Sitten taas tähän niin kuin itse prosessiin, niin mulla on 2 kohtaa hyppäsi silmille tuosta ehdotuksesta. Eli tämä kohta 5, jossa on tämä palauttaa valmisteluun. Käytännössä mun mielestä tämä tarkoittaa sitä, että sen kohtaa hallitus toteaa, että työryhmän esitys on ollut huono, että siellä on jonkun nimi, jota ne ei sinne halua, tai jonkun nimi, joka sinne haluaa. Hallituksen kaikki pöytäkirjan liitteet on julkisia. Sen jälkeen, kun joku käy hakemassa pääsihteerin paperin, niin sitten onkin kiva lueskella silleen, että joku ihminen, joka haluaa
haluttiin sinne tai joku ihminen vielä pahemmin, jota ei haluttu sinne, niin se näyttää tosi pahalta. Ja sitten taas sit, oliko se nyt kohta 2, eli nämä painotukset. Painotukset on aina sellainen Pandora-luppaa avaaminen, josta tulee se, että toisen tekeminen on tärkeämpää kuin toisen. Ja se on, tässä on esimerkiksi puhuttu vuosia siitä, että pitäisikö jostain vapaaehtoispesteistä antaa asumisoikeutta niin kuin hallituksesta annetaan. Ja on todettu, että ei lähdetä siihen, koska se on aivan mahdotonta ruveta arvottamaan, että mitä toisen miten toisen tekeminen on arvokkaampaa kuin toisen. Se, että sä vedät nyt hallituksen sen rajan, niin se on selkeä raja. Ja Lauri, niin, tuosta taas itse asiassa tuohon pointtiin toi kohta 5. Sehän hallituksella, kun hallitus nämä nimeää, niin pitää lähtökohtaisesti olla mahdollisuus joko hyväksyä tai hylätä. Muutenhan se on kumileimasin päätös, mutta se täytyy muistaa, että tämän tyyppisissä asioissa, mikä on monesti normaali käytäntö, on se, että voidaan julistaa asioita salaisiksi, koska näitä ei haluta paljastaa heti. Esimerkiksi se on normaali prosessi varmasti, että jos tuon perusteella hyväksyttäisiin loppuvuodesta ne huomioistusten saajat, niin eihän niitä heti pistettäisi pöytäkirjaliitteeksi ilmoitustaululle, vaan sitten salaiseksi tuohon asti. Ja se, että eihän se tarkoita automaattisesti, että jos hallitus hylkää esityksen, että siellä olisi vaikka tyyppejä, joita ei haluttaisi tai muuta. Se voi tarkoittaa yhtä lailla, että siellä ei ole vaikka tarpeeksi kattava jakauma ihmisiä. Että se onkin niin kuin, että siellä on korostettu erilainen. Toinen tuohon pointtiin noista myöntämisperusteista, niin se on ehkä tässä toiveena, että ne tehtäisiin näkyviksi, koska joka tapauksessa työryhmä joutuu käymään sitä arvottavaa keskustelua keskenään. Että sitä, että ne myöntää, ne sitä ei pysty tekemään ilman arvottavaa keskustelua. Sen takia on tosi tärkeää, että se myös arvottava keskustelu, miten ne on ajatellut asioita, mitä ne haluaa painottaa siinä. Että se on sitten myös näkyvää tiedossa sitten hallitukselle, joka loppujen lopuksi ne myöntää. Että se on kirjattu ylös, me sitten hallituksena pystytään sanoa siellä, että okei, hei, että tätä on se, mitä ajateltiin painottaa, sitä, katsoa sitä ehdotusta, että onko tämä sen mukainen. Ja tässä kohtaa niin ytimekkyyttä sekä kysymyksiin että mahdollisiin lyhyisiin vastauksiin. Ja Barry Root. Mä komppaan Hussia siinä, että poikkitieteellisyys on tärkeää. Se on tosi vaikea niin kuin yrittää just arvioida sitä näkymätöntä duunia, mitä ihminen on tehnyt, jos ei ole niin kuin ketään, joka tuntee sen taustoja enemmän. Mä myös ehkä peräänkuuttaisin sitä, että nyt kun me ollaan myönnetty ensimmäisiä ansiomerkkejä, mä uskon, että kukaan kuitenkaan niistä, joilla on ansiomerkkejä annettu etusamaa kunniamerkkiä itsessä lähivuosina, niin siellä voisi hyödyntää myös näitä vanhoja merkinsaajia, joilla voi olla ihan hyviä mielipiteitä. Mä esimerkiksi heittäisin sellaisen nimen ilmoja kuin Antti Karkkola. Ja sitten koska, niin säännössä sanotaan, että tämä merkki voidaan myöntää ylioppilaskunnan jäsenelle tai työntekijälle, niin mä toivon, että se on myös työntekijöiden edustaja tässä niin työryhmän kokoonpanossa jatkossa. Mä oon kanssa samaa mieltä, että niinku sellaiset hirveän tarkat, selkeät kriteerit johtaa helposti CV-shoppailuun ja siihen, että katsotaan vain niitä pisteitä vähän niin kuin jostain asuntojonosta. Että, ja sitten siinä on se, että jos tarkka kriteeristö laitetaan kevään aikana, mutta sitten kun tarkemmin ruvetaan käymään niitä ehdotuksia läpi, koska tässä tosiaankin käydään läpi niitä ehdotuksia, joita ihmiset on tehnyt, ei se voi myös vaikuttaa siihen, että niin minkä takia siellä vaikka joku ala on aliedustettu, niin jos ei ole vaan ehdotettu, ei työryhmä niitä hatusta sinne vedä. Jos vuoden aikana havaitaan siinä, kun ruvetaan pistää ihmisiä arvojärjestykseen, että se kriteeristö ei olekaan helposti sovellettavissa niiden ihmisten tekemiseen, niin siinä voi tulla hirveä ongelma siellä työryhmällä. Ja tosiaankin niin mainostuskuntoon, että niin tosiaan tuo viime syksyn mainostus, joka on kaksi julistettu keskustoimistoa, niin ei riitä oikein siihen, että niin saadaan laajaisesti ihmiset innostumaan vaikka näistä ehdotusten tekemisistä. Mä suhtaudun myös tosi nihkeästi siihen, että hallitus rupesi mikromanageroimaan koko vuoden tehnyttä työryhmää sillä, että se palautaisi niiden esityksen valmisteluun. Mun mielestä sillä ei ole tarvetta. Ja koska mä uskon, että jatkossa myös tässä työryhmässä, koska se tekee työnsä tämän kalenterivuoden aikana, siellä istuu myös yksi teidän hallituksen edustaja, joka voi tarvittaessa referoida hallitukseen, millaista keskustelua se on käyty, miten on arvottanut ihmisiä, niin sitä kautta tulee se tieto ja ymmärrys siitä, että miten työryhmä on toiminut, ja siihen ei tarvitse välttämättä mitään tiukkaa tai edes puoli tiukkaa kriteeristöä. Kiitos Pärinut ja Euro seuraavaksi. Joo. Mä tuun tuolta toisesta kulttuurista, missä ei ole jotenkin tällaista huomionosoituskulttuuria. Ja sitten tavallaan mun mielestä on hyvin mielenkiintoinen keskustelu siinä, että jos lähdetään siitä ajatuksesta, että miksi niitä huomionosoituksia niin kuin annetaan. Eli että AY haluaa huomata, että joku ihminen on tehnyt hyvää työtä ja jollain tavalla osoittaa sen hänelle. Niin mä toivoisin, että tosiaan, jos puhutaan tuosta, että miten se työryhmä tulisi rakentua, niin että se mitä he ensimmäiseksi miettii, että mikä se on se juttu tai minkä takia
joku pitäisi huomata, että se jollain tavalla tuotaisi näkyväksi myös edustajistolle ja yhteisölle, että tavallaan se ajatus siitä, että mikä on tärkeää, minkälainen toiminta AY:ssä on tärkeää, ja joskus se voi olla tosi rankkaa duunia, ja sitten joskus se voi olla sellaista visionääristä toimintaa, mikä ei ehkä ole niin helposti jotenkin mitattavissa millään CV:llä tai sillä, että olisi edes missään oikeasti virallisena edustajana. Se voi olla sellaista toimintaa, mikä on tosi semmoista vaikeaa määritellä, ja sitä kautta sit tulisi oikeasti myös semmoisia huomionosoituksia. Ja sitten mun mielestä pitäisi myös miettiä sitä, että miten ne jaetaan, että onko se silleen, että joku pönöttää ja sitten toinen pönöttää ja sitten pönötetään yhdessä, vai voisiko se olla jotain muutakin. Kiitos. Kiitos. Ja Huumala. Kiitos puheenjohtaja. Itse asiassa Leppinen mehti tosiaan ekassa puheenvuorossa jo yhdentävästi esittämään tähän HUSin kommenttiin, mutta se tosiaan lisää, että mun mielestä niin ongelma ei ole tosiaan jakokriteereissä, vaan se on nimenomaan siinä, että ei vaan toimia tarpeeksi ollut noin toiminnassa mukana tästä muista korkeakouluista. Hyvä. Ja Rauhala. Joo, komppaa aika vähän tuo, mitä Hami tuossa sanoi äsken, ja olisi hyvä sanoa just tuohon niinku, prosessiin, että miten sitä tulkitaan. Mun mielestä, kun mä oon itse asiaan nopeasti perehtynyt, niin meillä on ihan hyvä olemassa oleva kriteeristö voimassa, ja työryhmä sitä sitten tulkitsee, katsoo, että mun mielestä sitä varten me asetetaan ylipäänsä työryhmiä, että se pohtisi ja tulkitsisi tätä asiaa, eikä silloin hallituksen tarvitse enää mikromanageroida sen enempää. Hallituksella on mahdollista nimittää se työryhmä ja silloin he voi katsoa, että ketkä on sinne sopivia ja sitä kautta vaikuttaa siihen, miten se työryhmä työskentelee, mutta sen jälkeen mun nähdäkseni ei ole enää järkeä, että hallitus alkaa sitä sen kommemmin muuten kuin saamalla asian tietoonsa asiaa perehtyä. Kiitos. Nyt vielä iltajumppan merkeissä, niin mulla on 3 puheenvuoropyyntöä täällä, Kuosmanen, Hussi ja Salminen, niin kun olette samaa mieltä tai eri mieltä, niin käyttäkää niitä lappuja, niin tuutte vähän niin kuin treenanne samalla. Ja Kuosmanen. Yes. Prosessi venyi, se oli ongelma, se kesti 3 vuoden ajan käytännössä, jolloin tietoa hävisi, ei oltu enää perillä siitä, mitä tapahtui. Hallituksella ei ollut tiedossaan niitä kriteereitä, minkä mukaan työryhmä on tehnyt työtään. Hallituksen täytyy ymmärtää, mistä se päättää. Ja työryhmän täytyy tehdä se työ ja arvottaa niitä ihmisiä, joita on ehdotettu kyetäkseen tekemään järkeviä päätöksiä ja pystyä tekemään näkyväksi ne kriteerit, joiden pohjalta se tekee työtään siinä työryhmässä. Se päätös täytyy tuoda hallitukselle päätettäväksi niin ajoissa ja niin hyvin kriteerein, että hallituksella on mahdollisuus arvioida sitä, miltä pohjalta se tekee sen päätöksen. Mun mielestäni, kun hallitus asettaa työryhmän, hallituksella on viimeinen päätäntävalta siitä, että mitä se päättää valitettavasti. Ja sitä ei tarvitse huolehtia siitä byrokratiasta mun mielestä ensisijaisesti, että miten nämä liitteet menee, vaan pointtinahan on se, että me tehdään laadukkaita päätöksiä. Se edellyttää sitä, että siitä keskustellaan, niin kuin Lauri kertoi, epävirallisesti työryhmän ja hallituksen kesken, jos tarvitsisi ennen kuin tullaan viralliseen päätösvaiheeseen. Eli mä jättäisin hallitukselle just täsmälleen sen päätäntävallan, mikä sillä on, ja muutenkin meidän hallituksen työjärjestyksen ja sääntöjen mukaan tässä asiassa. En lähtisi päivittämään tuota ohjesääntöä, mikä meillä tällä hetkellä on. Sitten vielä nopeasti mainostuskuntoon, ei oltu siinä viime vuonna hirveän hyviä, otan siitä ehkä hieman omalle kontolleni, parannetaan tästä. Ja sitten vielä se, että työryhmän kokoonpano kuntoon, eli jos siellä on työntekijöiden edustaja, niin kuin mielestäni voi olla järkevää, se on ehdottomasti pääsihteeri, joka tuntee laajemmin ylioppilaskunnan toimintaa. Mun mielestä siellä täytyisi olla hallituksesta hyvä edustus, joka pitää hallituksen kartalla työryhmän toiminnasta. Ja harkitsisin myös edustajiston puheenjohtajan laittamista mukaan ryhmään, jotta voi vahtia sitä, että homma menee kaikkien taiteen sääntöihin. Näillä tulee tosi hyvä. Kiitos. Ja nyt tässä olisi pikkasen väkit viulunut joka. Mä ehdin miettiä, kun tässä oli paljon keskustelua, mitä mä haluan sanoa. Ja Pussi. Joo, tässä minä nopeasti haluan korjata ja selventää, siis todellakaan en puhunut näistä näin niin kuin erityisaseman yhdistysten aktiivista, vaan voin ihan hyvin nimetä, että on enemmän kuin 3 ET-ekkäriä, jotka on aktiivisia AY-toiminnassa. Ihan sillain niin kuin selkeästi. Ja vaikka se puhuttiinkin tästä myös jo tuolla Taikinpoitro-Artella, että vaikka se merkki ei sinänsä tarkoita mitään, mutta AY antaa sillä selkeän osoituksen, jos se palkitsee enimmäkseen vain tietyn alan opiskelijoita. Mun mielestä se antaa väärän kuvan. Koska me ollaan Aalto. Ja Salminen ja
Salminen on jonossa viimeisenä, eli jos vielä haluaa puheenvuoroja, niin sieltä kaksi viimeistä on nyt laitettu jonoon. Kiitos, Salminen. En saakaan viimeistä puheenvuoroa. Olen samaa mieltä, ei päivitä ohjesääntöä. Mun mielestä tämä Laurin pohja, mikä tässä esitettiin, on hyvä. Niin kuin Rauhala sanoi, että työryhmä on sen takia, että se tulkitsee näitä, mutta mun mielestä on hyvä, että se tuodaan julkiseksi, miten ne on tulkinneet niitä aika yleisluontoisia perusteita, mitkä on ohjesäännössä. Eli sen takia plussaa tällä Laurin ehdotuksella. Ja Isakson. Komppaa ihan Rauhalaan pilville nopeasti, että jos kolme taiteilijaa, josta yksi on saanut nyt merkin, niin se on 33%. Ville veikkaisi, että teekkareista muista ei välttämättä ole ihan niin kova prosentin saatu näitä merkkejä. Mutta jos mennään ihan itse asiaan, niin mun mielestä on hyvä, että jos hallitus nimittää tämän työryhmän, niin sekin se ryhmä on käytännössä autonominen ihan vaan, jotta se pysyy, se tulkinta pysyy neutraalina ja puolueettomana. Eikä silleen, että sinne mennään joka vuosi vähän söhimään sinne sekaan, että mitäs tänä vuonna lisättäisiin tähän kriteeristöön tai johonkin muuhun. Vaan että se on autonominen poppo, joka tulkitsee itse sitä asiaa joka ikinen kerta ja päättää sitä mukaan, miten näitä merkkejä myönnetään. Ei se ole käsitykseni mukaan mikään hallituksen suuri itseisarvo päästä kuitenkaan päälle päsmäröimään siihen, että kuka niitä merkkejä tai kuka on tehnyt mitäkin. Kyllä se on sen työryhmän oma tulkinta, kuka on tehnyt asioita ja miten on tehnyt asioita. Kiitos. Ja Virtanen. Joo, ei ole Virtanen Aaltopartiosta. Mulla on vaan tämmöinen pieni tekninen juttu, kevennys tähän väliin, että noi yhteisömerkit kuulin Puskaradioista, että kun kierrätyskeskus sai viime vuosiulossa merkin, niin mun muutama kaveri, jotka on toimijoita siellä, niin ei saanut ollenkaan niin kuulla, että toi merkki oli heille myönnetty tai tälle yhteisölle. Ja tuossa koko prosessissa voisi olla vielä sellainen pieni kohta, että työryhmä varmistaisi, että joku saa tietää tästä. Hyvä kevennys. Tiedän kyllä, että kierrätyskeskukseen on oltu ainakin johonkin tahoon yhteydessä. Okei. Täällä on tämmöinen puskaradio. Hyvä. Siinä oli viimeinen puheenvuoro jonossa, joten päätetään asiasta keskustelu. Ja siirrytään päättämään. Edustajisto merkitsi tiedokseen huomionosoitus työryhmän kertomuksen toiminnastaan ja huomionosoitusten jakokäytänteistä käydyn lähetekeskustelun. Päätettäneen. Päätetty. Ja suljetaan kohta 12. Siirrytään kohtaan 13. Muut esille tulevat asiat. Avaan keskustelun. Itse voisin ihan ensimmäisenä tässä niin kuin suositella, että kun kohta kokous päätetään, niin voi vielä semmoisia jatkopohdiskeluja harjoittaa tuossa ravintolakanttiinassa, eli Keltsussa. Ja muita asioita. Nyt. Ja Keränen. Loppuun tämmöinen kevennys nyt KY:n vuosijuhlaviikon kunniaksi, eli tietokilpailu tästä, mitä puhuin 4 tuntia sitten palkintona haalarimerkkejä. Eli ekana kysymyksenä, niin mistä maasta nyt Roppan nykyinen puheenjohtaja kotosi? Olikohan tuolla aika? Etelä-Afrikasta. Kyllä, hienoa, sinne menee eka haalarimerkki. Ja toinen kysymys sitten, mitähän me näkisin tää, että se on puolueellinen. Mitähän minä kysyisin? Montako prosenttia meillä on kansainvälisiä tutkinto-opiskelijoita? 30. Kyllä. No sinne meni toiksi. Yes. Kiitos. Ja Barry Root. Kiitos puheenjohtaja. Kaikille niille, jotka ei katsonut striimin kautta Pasilaa, niin se löytyy Yle Areenasta, että voi katsoa tätä. Kiitos. Jolle ei tule muita asioita enää, niin päätän aiheesta keskustelun. Päätetään kohdan 13 käsittely.